No niin, nyt meillä on live-lähetys päällä, eli tervetuloa kaikki katsomaan tätä live-lähetystä, jossa Rauno Helppi tulee saarnaamaan meille Jumalan sanaa. Kiitos herra tästä tilaisuudesta, me saadaan olla mukana. Nyt mä pyydän sitten Raunoa rukoilemaan ekana ja sitten Maria-Liisaa ja Asseriakin, niin mä jaan tätä lähetystä vähän joihinkin ryhmiin, niin rukoilkaa vaan, nyt on lähetys päällä. Joo, kiitos Herralle. Herra Jeesus Kristus, me kiitetään. Me kiitetään, ylistetään ja palvotaan. Bless the Lord of my soul and all that is within me, his holy name. Siunaa Herraa, ylistä Herraa. Kiitos Herra minun sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhään nimeänsä. Äläkä unohda kaikkia hyötyjä ja siunauksia, mitä hänessä on. Forget not all his benefits. Ylistys ja kunnia Herra. Sinä, joka annat kaikki synnit anteeksi, parannat kaikki sairaudet ja lunastanut olet meidän henkemme tuonelasta, ruunannut armolla ja laupeudella ja vyöttänyt voimalla korkeudesta. Ylistetty, ylistetty. Siunaa Jukka veliä, Herra, joka tuossa näin ihmeellisiä asioita on saanut aikaa järjestettyä. Ja siunaa kaikkia tähän ohjelmaan tulevia, kaikki, jotka katsoo ja kuuntelee. Ja lähetä, Herra, ne, jotka sinä määräät katsomaan ja kuuntelemaan, koska sinä ylivalvot kaiken, jokaisen langan, kaikki langat on sinun käsissäsi. Jumala on Jumala, halleluja, me oikein juhlitaan Jeesus voittoa, aamen. Kiitos Jumalalle, halleluja, glory to God. Ylistetty, ylistetty. Jeesus. Joo. Jokki, mun pitää nyt olla tämä sängys vaan selälläni, mutta kai se tässäkin käy. Kyllä se käy. Hän näytät ihan hyvä kuntoiselta. Joo, se on hyvä. Joo, kiitos Jeesus tästä illasta, kun saadaan olla taas yhdessä täällä. Ja keskustella näistä kaikista asioista. Kiittää ensinnäkin sua Jeesus siitä, että sä oot siunannut meitä kaikkia taas koko viikon ja pitänyt meistä huolta. Kiitos Jeesus, että me saadaan tänä iltana olla yhdessä ja kiittää sua kaikista asioista, rukoilla sua ja pyytää sulta siunausta ja varjelusta meille kaikille ja parannusta meidän kaikkien sairauksille, rakas Jeesus. Ja siunataan näitä Israelin asioita ja kaikkia, mitä tänä iltana esille tulee. Kiitos Jeesus, että kuulet meidän rukouksemme ja pyyntömme ja siunauksemme tänä iltana. Olet meidän kanssamme täällä, siunaat meitä jokaista. Ja niitäkin, jotka ei tänä iltana ole tänne ryhmään mukaan päässyt, niin siunaa heitä, Isä, suurella armolla ja rakkaudella. Kiitos, että pidät meistä kaikista, Isä, huolen Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen, aamen, aamen. Kiitos Jumalalle totisesti. Joo, rakas taivaalle Isä, kiitos, että mä saan tuoda oikein minunkin kautta rukoukseen ja pyytää, että sinä olet täällä voimallisesti mukana ja vaikutat Herra pyhäinen kautta jokaisen ihmisen, joka katsoo tätä live-lähetystä. Ja kiitos, että sinä vaikutat itse. Sinä olet kuningasten kuningas ja Herra ja Herra, kaikki valtias Jumala. Halleluja. Kiitos Herra. Kiitos, että tänäkin iltana pelastui ihmisiä, että ei kukaan joudu kadotukseen, vaan jokainen pääsee taivaan kotiin. Ne, jotka sinua etsivät, he löytävät. Aamen. Aamen, aamen. Kiitos Jumalalle. Aamen. Todella kiitos Jeesus, kun olet mukana tässä. Herra, sinun sanasi sanoo, missä kaksi tai kolme on koolla, niin sinä olet siinä meidän kanssamme. Kiitos, kun olet pyhänkisi kautta tässä Jeesus Kristus. Ja siunaa tämän lähetyksen. Ja todella rukoilemme, että ihmiset tulee uskoon tänään ja että sairaita paranee tänään, koska Jeesus on sama parantaja eilen, tänään ja ikuisesti. Hän on sanonut, että hän on sama eilen, tänään ja ikuisesti, eikä hän ole lopettanut sitä, että hän parantaa. Kiitos Herra Jeesus. Ja tänne tämän videon alle siellä Facebookissa voi kommentoida rukousaiheita, niin mä pyrin ottamaan niitä esiin sitten jossakin vaiheessa, kun mä näen niitä tässä, että mennään sillä tavalla eteenpäin. Tänne voi kirjoittaa rukousaiheita, ja jos meiltä jää joku nyt sitten, taikka minulta jää lukematta joku rukousaihe, niin meillä on tänä iltana tämä online-rukouskokous, jossa me sitten rukoilemme vielä. Mä otan sitten siellä esille ne, jos meiltä jää jotain huomaamatta, tai jos ne menee jonnekin muuhun ryhmään, eikä me nähdä kaikkia rukousaiheita, asia selviää sitten. Ja todellakin tänä iltana kello 19 Suomen aikaan niin kokoontuu tämä online-rukous, joka Jumala on sen käynnistänyt tämän toimintaan. Se ei ole meidän omaa keksintöä, vaan se tuli Pyhältä Hengeltä silloin noin vuosi sitten, tai ehkä sitten on 13 kuukautta, on 14 kuukautta jo aikaa, kun se tapahtui. Eli se oli vuosi sitten kesällä, kun se tapahtui. Ja
Todella tänä iltana ja yleensä lauantaisin, niin kuin Jumala suojamme elämme ja kykenemme, niin online-rukous on kello 19. Ja sitten online-rukous ei ole live-lähetys, että se on yksityinen rukouskokous, jossa voi kertoa omat huolensa ja murheensa ja me yhdessä kannetaan ne. Laula kainistystä Herralle, sillä hän on tehnyt jaloja töitä. Tulkoonne tunnetuiksi ilman piiriin. Kultakaa ja riemuitkaa Sionin asukkaat, sillä suuri on teidän keskellänne Israelin pyhä. Kainistystä Herralle, sillä hän on tehnyt jaloja töitä. Tulkoon ne tunnetuiksi ilman piiriin. Kultakaa ja riemuitkaa Sionin vaan mitä sulla on sydämeltä ja mitä olet saanut Jumalaltani. Joo. Jeesus, rauhaa teille kaikille katsojat ja kuulijat. Ja myöskin kiitämme Herraa siitä, että kun näin olemme koolla Jeesuksen Kristuksen nimessä ja 2 ja 3 koolla, sinä itse olet meidän keskellämme ja vaikutukset on jopa maapallon toiselle puolelle asti, Herra Jeesus, sinun persoona-arvollisuutesi voimasta ja sinun verisen persoona-arvollisuutesi ansiosta. Joo, me kiitämme, että kaikki, mä koen hengessä, että kaikki Jeesusta vastustavat voimat, ne vapisee suorastaan kauhusta. Amen.
Sillä hänen arvollisuutensa on valtavan suuri ja voimallinen. Hän on kaikki riittävä, kaikki voipa, kaikkialla läsnä oleva, kaikkien pätevä, kaikki voiva. Oi ylistetty olkoon Herran nimi. Eikö olekin Jukka suuri armo tämä, että meillä ollaan löydetty tämä rakas ja kallisarvoinen usko Jeesukseen? Aamen, kyllä se on tärkein asia. Se on ihmeellinen asia. Olen myös samaa mieltä. Tärpänyt tuolta meidän kohdalla, joo, kun on ihmisiä, jotka ei tätä hoksaa. Joo, kiitos olkoon Herran. Joo, mä ajattelin nuorena miehenä ennen uskoon tuloa, kun mulle tästä puhuttiin ja ehdotettiin. Mä ajattelin, että mulla on kuule vaikeuksia, ongelmia, stressiä ihan tarpeeksi, että vielä pitäisi uskoon tulla. Joo, oli väärät käsitet, että Jumalassa kato. Joo, mutta kyllä mä hämmästyn, kun mä tulin uskoon, että kyllä se on voimallinen tekijä ihmiselämää, tämä Jeesuksen tunteminen. Emmekä ole hetkeäkään yksin ja elämä käsitellään siltä perusteelta, mitä Jumala voi tehdä ja mitä Jumala merkitsee ihmiselämää. Ja Jeesus Kristus, kun hän antoi itsensä, niin kuin ensimmäisen Timoteksen 2:6 sanoi, englantilainen Raamattu sanoi, he gave himself as a ransom for all. Hän antoi itsensä lunastusmaksuksi kaikille ja kaikkeen. Ja se kattaa ihan kaiken. Niin hän veriliitossa takautui, että hän on kaikessa mukana ja kuvasi silläkin vielä, että jokainen hiuskarvakin luettu. Ei ole niin pientä asiaa, ettei se olisi veriliiton alainen. Ei ole niin suurta, joka olisi liian vaikea Jumalaa käsitellä. Tämä on kyllä mahtava siunaus tuntea Jeesus totisesti. Ei ihme, että Paavali sitten sanoi tuossa roomalaisten 8:31, jos Jumala on meidän puolellamme, niin kuka voi olla meitä vastaan. Siis Jeesus uskovalle, joka Jeesukseen turvaa, niin hänellä on oikeus jatkuvaan voittajan mentaliteettiin, jatkuvaan voitolliseen asenteeseen ja sillä perusteella, mitä Herra on, ei lainkaan sillä, mitä me olemme tai mitä olosuhteet on, mutta sillä perusteella, mitä Herra on ja mitä hän on sanassaan sanonut ja luvannut. Joo, kiitos olkoon Herran totisesti. Joo, ja tässä sitten sanotaankin roomalaisten 8:3, tuo oli 31. jae, jos Jumala on meidän puolella, kuka voi olla meitä vastaan? Voisi sen kääntää päinvastoinkin tuon sanan ja sanoa, Jumala on meidän puolellamme, kun Jumala on meidän puolellamme, ei kukaan pärjää, ei kukaan. Voi halleluja. Voi halleluja. Sanokaa kaikki halleluja. Halleluja. Totisesti hän on arvollinen. Joo. Ja kaiken voittava, kaiken voittava. Sitten tässä jakeessa 37, roomalaisen 8:37 sanotaan, mutta näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttaan, joka on meitä rakastanut. Englantilainen Raamattu sanoo, in all these things we are more than conquerors. Me ollaan enemmän kuin voittaja hänen kauttaan. Ja missä kaikissa? Ihan kaikissa elämäntilanteissa. Olkoopa mitä tahansa. Niin Jeesus on veriliitossaan taannut, että hän on meidän kanssamme kaikessa. Ja auttaa meitä kaikessa. Voi kiitetty olkoon Herran nimi. Ja sitten tässä samassa luvussa jää 28, mutta me tiedämme, siinä ei sanota, että meistä tuntuu, ei kenessäkään aina tunnu taivaalliselta, mutta me tiedämme, nämä on faktoja, jotka pysyy, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Joo, englantilainen Raamattu yksi käännös sanoo, we know that he's causing everything to work together for good to those who love God. Joo, ei kaikki ole hyvää itsessään, mutta hän vaikuttaa niin, että ne alkaa toimia hyväksi. Joo, kiitos olkoon Herran totisesti. Joo, ja sitten mulle tuli nimittäin, tiedätkö Jukka, sen jälkeen, kun Herra Jeesus tuli mun elämään, kun 59 vuonna marraskuussa olin kuolemassa huumekohtauksia ja Jeesus ilmestyi ja vapautti ja pelasti, niin sen jälkeen kun Herra tuli mun elämään, mä huomasin, että hei, että nythän mulla on sellainen tässä mukana, joka kyllä pärjää kaikissa tilanteissa.
Ja mä voin kohdata minkä tilanteen vaan aivan uudella asenteella. Koko suhtautuminen elämään ja kaikkiin tilanteisiin muuttuu täydellisesti. Joo. Ja sen jälkeen mä saatoin katsoa taivaallisiin kaikissa tilanteissa. Täällä sanotaan sitten psalmi 127.1. Jos Herra ei huonetta rakenna, niin sen rakentajat turhaa vaivaa näkevät. Jos Herra ei kaupunkia varrelle, niin turhaan vartija valvoo. Tämänkin voisi kääntää päinvastaiseksi, sillä sekin on totta. Kun Herra huoneen rakentaa, niin se tulee rakennetuksi. Kun Herra kaupungin varjelleen, se tulee varjelluksi. Totisesti. Joo. Oikeastaan voitaisiin sanoa, että maailmassa, tiedätkö Jukka, on vain yksi ongelma, niin sotkuselta kuin tämä näyttää, myrskyinen maailma. Joo, vain yksi ongelma, Jumala puute. Hei, mä oon ollut merimiehenä 50-luvulla ja mä sanoin, että on väärä mies ruorissa. Hei, otetaan Jumalaa huomioon. Ja kun Jumala pistetään pois, niin kaikki viisaus loppuu. Nykyisen ei ole enää edes käyttänyt järkis terveellistä oikeustajoa. Tajua ihmisillä, joo. Niin Jumalassa tulee kaikki viisaus ja hyvyys tulee. Ja kun hän on mukana, niin rakentajat ei turhaan aherra. Silloin tapahtuu. Ja silloin kaupunki tulee varjelluksi. Tiedätkö Jukka, mua ei koskaan kiinnostanut rukoilla Suomen rajojen puolesta. Ja mä oon Kanadasta, eikä Kanadan rajojen. Sillä Raamatun opetus on, että jos turmelus ja jumalattomuus menee määrätyn rajan yli, mistä Raamatussa varoitetaan, ei ole mitään mahdollisuutta varjelusta pitää yllä. Israel menetti aina Jumalan varjeluksen, kun ne lipsahti pois hänen yhteydestään. Ja voi lukea koko Raamatun uudestaan ja katsoa, niin joka kerta varjelus katosi, kun he hylkäsivät Herran. Ja koskaan ei ollut mitään sit mahdollisuutta pysäyttää midianilaisia eikä filistealaisia, eikä ketään muutakaan, mutta heti kun ne teki parannuksen, niin heti tuli Jumalan varjelus ja saattoi tulla niin rajuna, että Jumalan kauhu valtasi pakana kansat. Joo. Niin mua kiinnostaa kaikkein eniten se, että me yksilöinä tehdään totista parannusta, jolla armo tulee taivaasta, ja myöskin, että kansakunta tekee parannusta. Silloin on aivan varmasti niin varjelukset rajoilla ja joka paikassa ja siunaus. Kyllä. Joo, voimme kyllä tähän varmaan sanoa aamen. Joo. Aamen. Joo, totisesti. Joo, mulle tuli kerran yksi sisko lähetti viestin, että Rauno, herätä kaikki rukoilijat rukoilemaan, että Venäjän tankit on rajoilla tulemassa yli. Mä kysyin herralta, niin herra sanoi, että jos niin tämä turmelus jatkuu ja kansa ei tee parannusta, niin ei mitkään Naton voimat voi niitä pysäyttää, mutta jos kansa tekee parannuksen, niin yksi muurahainen riittää. Joo, tämä on Raamatun totuus. Ylistetty olkoon Herran nimi, totisesti. Joo, kunnia Jumalalle, kunnia Jumalalle. Ja tuo on mielenkiintoinen Raamatun teksti myöskin tämä ensimmäisen Timoteuksen 4:8. Sillä ruumillisesta harjoituksesta on hyötyä vain vähän, ja se tarkoittaa siis tätä elämää varten. Fyysillinen liikunta ja oikein luonnonlakien mukaan eläminen, me tarvitaan vaatetusta oikeanlaista ravintoa, on kaikki tätä elämää varten, mutta jumalisuudesta, ja eli uskosta Jeesukseen, on hyötyä kaikki. Ajattele Jukka, noita sanoja. Se on hämmästyttävää, hyötyä kaikkea. Jotkut ihmiset ajattelevat, että siitä on stressiä kaikkea. Ei ihme, että ne torjuu meidän vetoomukset tuostua Jeesukseen, jos on väärä käsitys Jumalasta. Yksi hengellinen johtaja tuolta Pohjois-Suomessa kerran soitti mulle ja sanoi, että kuule Rauno, väärät käsitykset Jumalasta on suurin este herätykselle. Että ihmiset torjuu, kun ei tunne häntä eikä ymmärrä, mistä on kysymys. Joo, kiitos Herralle. Ja sitten kun tässä sanotaan, että on hyötyä kaikkeen, niin sitten tulee tärkeät sanat koska. Siis tässä annetaan syy, koska. Sillä on lupa, elämän lupaus sekä nykyisen että tulevaisen. Joo, Jeesuksessa elämän lupaus tähän elämään ja tulevaan. Kaiken kattaa tämän elämän. Kaiken kattaa tulevaan menoon. Ja sinne varmaan ei kukaan kyllä pääse,
tulevaan niin millään muulla tavalla kuin Jeesuksen veren kautta, Jeesuksen persona-arvollisuuden kautta. Hän on tie, totuus ja elämä totisesti. Ylistys Jumalalle. Niin kuin mä sanoin, mä oon ollut 50-luvulla styyraamassa noita suuria valtamerilaivoja. Ja kun ajatellaan näitä valtameriä, niin Atlantin valtamertakin, niin se on niin suuri, sadat mailitse jatkuvaa, suuret aallot vyöry. Ei se kukaan voi uida sen yli. Joo, vielä vähemmän voi ihminen ilman Jeesusta päästä taivaaseen. Se on ainoa nimi, ainoa tie, mutta kaikki riittävä kaikille, jotka häneen turvaa. Kiitos Jumalalle. Kiitos Herralle. Sitten tässä on 10. jae vielä, niin Paavali sanoo tässä näin, että sillä siksi me vaimoa näemme ja kilvotte, että olemme panneet toivomme elävään Jumalan, joka on kaikkien ihmisten vapahtaja, varsinkin uskovien. Aika mielenkiintoinen lause, että Jumala, Jeesus on kaikkien ihmisten vapahtaja. Niin, Jumala antoi hänet kaikille, mutta kaikki, jota vastaa. Hän ei väkisin lapio siunauksia sisälle. Ja sitten sanotaan, että varsinkin uskovien. Eli siis, jos joku ottaa hänet vastaan, niin silloin se hyödyttää meitä. Mutta jos se ottaa vastaan. Sitten Paavali sanoi myöskin Tiituksen 2.11, että Jumala armo on ilmestynyt kaikille ihmisille. Kaikki on armahdettu. Hän on koko maailman syntien sovitu ristillä. Mutta sitten toisen korintolaisten 6.1 hän sanoi, että minä kehoitan teitä ottamaan vastaan Jumalan armon, ettei se jää turhaksi. Se jää turhaksi, ellei sitä oteta vastaan. Joo. Jumala ei harjoita pakkovaltaa, vaan hän etsii vapaaehtoista suostumusta myöskin. Joo, kiitos. Hyötyä kaikkeen. Ja Herra, me kiitetään, että tänäkin iltana siellä on ihmisiä, jotka on jo turvanneet sinua. On ihmisiä, joiden on tarve turvata sinua, uskoa sinuun. Ja sinä, Herra, olet antanut itsesi takeeksi, että kaikki elämän alueet on veresi vihmon alla. Ne on veren vihmon alla. Mitään ei ole jätetty veriliiton ulkopuolelle. Ja tällä perusteella me voimme vaatia kaikki Aadamista, Eevasta tulleet rappeutumat ja sairaudet ja kivut poistumaan. Ja kaikki synnin voimat ja pahuuden voimat, ja whatever they are. Koska ne on verilunastuksessa kaikki voitettu. Voittohuuto kuului Golgatalta. Kunnia olkoon Herran totisesti. Joo. Kiitos Jumala. Kiitos Jumala. No kuule, hei Jukka, oot sä siellä vielä? Kyllä. Kuule, sanoppa mulle, kuinka kauan mä saan puhua. Joo, kyllä vaan. Voit puhua vielä vaikka vartin lisää, niin ei haittaa mitään. Että ihan hyvä, anna tulla vaan. Tämä on niin ihanaa kuunneltavaa. Joo, hyvä vaan, puhu lisää vaan. Joo, kyllä, vaikka puoli tuntia ei haittaa. Voidaan puhua aika rajoissa, kato kun ne sanoo tuolla suuren meren takana teologisesti, stand up, speak up and shut up. Joo, nousee ylös, puhuu lyhyesti ja lopeta. Joo. Mutta Jukka, mä muistan kun tavattiin Tukholmassa, sä et ole yhtään vanhentunut, hei. Ai kiitos, joo. Joo, ja tosi hyvin järjestet musiikit ja kaikki. Se on todella arvo siihen. Joo. Että sinäkään on vanhentunut, sä oot hyvä esimerkki meille, niin sä lähdet lentoon kohta siitä. Että... Joo, mulla tulee joskus liian paljon riemua niin, että ihmiset niille menee korvat lukkoon, ne ymmärrät, että on ihan kaheli. Joo, mutta Joo, kiitos Herralle siitä armoituksesta, joka sinulla on. Ja nyt kiitos, olisi tällainen Raamatun teksti vielä. Mähän luen tätä 33-38 luvun Raamatun käännöstä suomalaista. Niin roomalaisten 12 luku. Ja tästä luen tästä alusta tällä tavalla näitä. Oikeastaan mä luen 3. jakeesta eteenpäin. Paavali sanoo näin. Sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsessänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut.
sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä. Niin me, vaikka meillä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kukin olemme toistemme jäseniä. Ja meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, mikä meille on annettu. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä uskoa on. Jos virka, pitäköön virastaan vaari. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessa. Jos kehottaa, niin kehottamisessa. Joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Tuokin on muuten Jukka erikoista, että myöskin uhraamisen antamisen armo. Niin mä oon nähnyt ihmisiä, joilla on ihan mahtava armoitustapa, niin saada ja kerätä rahaa ja jakaa sitä. Joo, kyllä. Jos joku on johtaja, johtakoon toimellisesti, joka laupeutta harjoittaa, tehkää sen iloiten. Niin tässä on erilaisia kutsumuksia ja armoituksia, palvelutehtäviä, kyvykkyyksiä, mitä Jumala antaa. Ja kukaan ei voi itse niitä päättää. Niin hebrealaisten 5:4, niin Paavali sanoi siinä, että kukaan ei voi sitä arvoa itselleen ottaa, vaan Jumala kutsuu hänet niin kuin Aaroninkin. Ja sitten Efesolaisten 4:11 eteenpäin sanoo, että Jumala antoi joitakin apostoleiksi ja profeetoiksi ynnä muuksi. Minä en voi eikä kukaan voi toimia tehtävässä, mihin Jumala ei ole valtuuttanut. Eikä myöskään voi toimia sellaisella tavalla tässäkään kutsumuksessa, mihin Jumala ei ole johdattanut. Paavalilla oli valtavat armoitukset ja ne oli Herran neuvottelussa apostolien 13. luku. Ja sitten Pyhä Henki sanoi, että minä olen valinnut Paavali ja Barnabaa tähän työhön ja lähtekää menevää. Ja ne siunasi heitä ja ne lähti. Mutta sitten 16. luku, ne yritti mennä Aasiaan, mutta Pyhä Henki esti. Sitten ne yrittivät mennä Bitynia, mutta taas Pyhä Henki esti. Eikö se ole erikoista? Ja sitten, Pyhä Henki ilmoitti niille, että niiden täytyy mennä Makedoniaan. Se oli Barnabas, Juu ja Paavali. Niin mitäköhän olisi tapahtunut, jos niillä ei olisi ollut kuulevia korvia, ne olisi mennyt Aasiaan. Ne olisi ollut väkeviä Jumalan miehiä, mutta kuinka paljon voi tapahtua ilman elävää Pyhän Hengen johtoa kaikkiin tilanteisiin? Joo, varmasti paljon vähemmän olisi voinut tapahtua. Ja mä oon huomannut, kun mä oon Herran työssä ollut eri kulttuureissa, eri puolilla maailmaa yli 60 vuoden aikana, että on aika tärkeää, hyvin tärkeää olla elävässä Hengen johdatuksessa. Niin, että Pyhä Henki valtuuttaa kaikkea siihen, mitä tehdään. Muuten kuule, niin tykistä puuttuu ammukset. Joo, kyllä näin. Ihan totta, joo. Ja se jollakin tavalla, niin kuin Paavali ja tämä Barnabaskin olivat profeettojen kanssa Herran neuvottelussa tuossa apostolien 13. luku alussa, niin sieltä tuli ne ohjeet, sieltä tuli se voima. Niin tämä Herran neuvottelussa pysyminen, viipyminen jatkuvasti, niin me tarvitaan elävä yhteys johtaja, joka antaa meille ohjeet ja valtuutukset. Ja siihen, mihin Herra valtuuttaa, niin siinä se toimii. Tiedätkö Jukka, niin Herra käyttää meidän heikkouttamme myöskin niin kääntääkseen vielä suuremmat siunaukset päälle. Joo. Kun me lähdettiin evankeliointityöhön, niin heti silloin 60-luvun alussa, kun mä olin pelastunut ensin katutyötä ja sitten ovelta ovelle työtä ja sitten julistusta eri kulttuureissa, niin Herra sanoi, että mihin tulee rukousvoima, sinne tulee hengen sade myöskin. Ja joka paikkaa tuli hengen sade. Sitten Intiassa mä aloin väsyä. Ja Jumala näytti mulle tuon toisen Mooseksen kirjan 17. luku, kun Mooses, Aaron ja Huur oli siellä vuoren huipulla ja Joosua johti armeijaa laaksossa amalekkilaisia vastaan. Niin kauan kuin Mooses piti käsiä ylhäällä ja rukoili, niin tuli ihmeellinen ylläpitävä voima tukemaan Joosua ja hänen armeijansa. Hän oli voitolla. Heti kun hän lopetti sen rukouksen, laski kädet, niin amalekkilaiset oli voitolla. Ja sitten tuli Aaron ja Huur, alkoivat tukea häntä.
ja kädet kesti loppuun asti, niin Herra puhui mulle ja sanoi, että sä tarvitset, tämä on ryhmätyötä, ei tämä yhden miehen show. Että katsopas tuota, niin, ja sitten seurakuntapastorina kun valin, niin Herra sanoi, katsopas tuota, niin seurakunnassa sellaisia henkilöitä, voimallinen rukouksen henki, ja ota ne hyvin lähelle itseäsi ja työryhmää, lähemmäksi kuin vanhemmistoveljet. Ja tuota, kuule, ne kun löytyi, niin sitten alkoi tapahtua. Joo. Joo, Jumala hallitsee kaikkia tilanteita ja ihmiselämää, kansakuntienkin kohtaloa Jeesus-henkisten rukoilijoiden kautta. Joo. Ja Paavali, sitten Herra ohjasi mut tutkimaan, kuinka Paavali paljon pyysi rukouksia. Ja miksi Mooses ei pärjännyt yksin, tarvitsi Aaronia ja Huuria. Miksi Paavali pyysi niin paljon rukouksia? Niin tuota, hän oli suuri Jumalan mies, Paavalikin, mutta Jumala on luonut meidät sellaiseen terveelliseen, keskinäiseen riippuvuuteen toisistamme ryhmätyössä, ettei kukaan nousisi yläpuolelle muita. On vain yksi, on vain yksi. Kaikkia muita korkeamme, Yeshua HaMashiach, Jeesus Kristus, ylistys ja kunnia, korkeasti korotettu seurakunnan pää, meidän johtajamme Herra Shebaot, El Shaddai, ylistetty olkoon hänen pyhän nimensä totisesti, kunnia Jumalalle. Ja nyt sitten, kun mä 83-vuotias ja nuorena huumeessa pilasin tämän perusterveyden, niin mä oon aika heikoilla, tiedätkö Jukka? Ja mulla tulee melkoisia heikkouden ja kivun hetkiä, niin nyt teki aamu yöllä, 2 ja 3 välillä, tiedätkö kuule? Jumala on ilmoittanut, ketkä mun puolesta rukoili, oliko ne vaikka toisella puolella maapalloa, mutta yhtäkkiä henki vuodatettiin mun ylle. Ja se oli niin voimallinen, se voimakenttä meni sanotaan noin 2 metrin tuota ympärillä, mun ympärillä. Ja koko ilmapiiri oli täynnä sellaista raittoutta, ylösnostavaa vahvuutta. Koko olemuksen tila muuttui, terveydellinen tila, kaikki kivut katosi. Ja tuota, mun tuli valtava riemu, että aamulla piti hyppää järveen uimaan, jäi se järveen. Ja sitten vielä, hei Jukka, alkoi tulla hengessä, mitä tehdä ja mitä suunnittelen, kun meillä on nämä rukouskonferenssitkin tulossa, niin alkoi tulla ilmoituksia. Ja sitten henki sanoi mulle, tämän ovat sinun rukouskaverisi saaneet aikaan. Joo. Voi halua. Kyllä mä niin arvostan kuulen niitä, jotka tuota, rukoilee toisten puolessa. Siinä on paljon voimaa. Joo. Kyllä. Kiitos. Hei, ja sitten mä tykkään sun musiikista. Sulla on valtava musiikkikokoelma siellä. Joo. Joo, kunnia Jumala. Yksi laulu, jonka mä sultakaan soppinut, mutta mä en ehkä osaa sanoja oikein. Kiitos Jeesus kaikesta. Halleluja. Kiitos Jeesus kaikesta. Hyvyytesi täyttää aivan koko maan. Kiitos Jeesus kaikesta. Halleluja, halleluja. Amen. Kiitos halleluja. Jeesus. Amen. Kiitos, Jeesus. Henki pulputtaa. Joo, kiitos joo, Herra. Ihana. Joo. Kunnia Jumalalle. Ja mulla on kuule Jukka, sellainen asia hengessä tässä ja kaikille, jotka kuulee, niin Jumala on varustamassa Jeesus-uskovia erikoisilla valtuuksilla ja erikoisilla armoituksilla, koska tämä aika, jossa me nyt ollaan, on paljon paljon pahempi kuin koskaan ennen. Synnin voimakin on kasvanut ainakin 100 kertaa suuremmaksi kuin Raamatun aikana. Ja Jumalalla on voimaa vastata näihin haasteisiin. Ja hän on hyöttämässä kansansa voimalla korkeudesta, erikoisilla armoituksia, eli Elian voiteluja, Elisan voiteluja, Elisan enkeliarmeja. Joo, mä koen oikein, että bodyguards of heaven armies are around everyone who believes in Jesus. Ylistetty Herra, kunnia Jumalalle kuule. Herra on tekemässä suuria tekoja kaikille teille Jeesus-uskoville ja teidän kauttanne. Amen. Amen. Kiitos. Kiitos, kiitos Jumala. Ja mulla kun on ollut tämä iskiasvaiva kuule, niin tuota, nythän se on käytännössä katsoen parantunut. Joo, ihanaa. Mun makuuhuoneen seinällä ja siinä lukee
englanniksi lukee, että Lord enables me to walk on mountain heights. Herra tekee minut kykeneväksi vaeltelemaan vuorten huipuilla. Aamen, kiitos Jeesus. Tekee lähteä Lapin tuntureille vaeltaa vähän se ihan omaksi urheiluksi. Joo, kiitos, kiitos Jumala. Joo, olette kyllä siunattuja miehiä. Mä koen nimittäin Herran läsnäolon väkevästi. Joo, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Amen, amen, kiitos Jeesus. Joo, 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 joo. Rakkaita veljiä. Ja napahtukoon kaikki Jumalan lupaukset teille ja myöskin terveyslupaukset. Amen, amen. Joo. Amen, amen. Kiitos Jeesus. Joo. Jumala. Saako vielä sanoa yhden kehotuksen sanan? Totta kai. Joo. Monta. Katoppas tuota, niin muistatteko, kun se Etiopiassa lähti se lentokone, joka sitten murskautui maahan? Siitä joo. Okei. No lennonjohtotorni oli kovaäänis yhteydessä tietysti siihen ohjaamoon. Ja se tietokoneohjelmointi, joka ohjasi sitä konetta, niin lentäjät eivät olleet lukeneet ohjekirjaa, miten se käännetään pois päältä. Ja siellä tuli hurja paniikki, kun se yhtäkkiä alkoi syöksyä korkeudesta nokkaidella vaan maata kohti. Ja ne kuulivat sen paniikin ja hädissään ne selaili sitä ohjekirjaa löytääkseen keinon, millä käännetään pois se automaattinen tietokoneohjelmointi. Että ne olisi voinut käsin kyllä ohjata sen koneen ihan turvallisesti. Mutta se oli liian myöhäistä. Ne eivät enää. Ja Herra puhui mulle, monet herää liian myöhään tarttumaan kiinni Jumalan sanaa ja tutkimaan sitä ja etsimään Herraa. Nyt on se aika. Se ei ole koskaan huomenna. Voi olla, että huomenna ei koskaan tule. Joo. Jos joku on kuulo etäisyydellä, niin tämä on kehotus kaikille meille. Ota päättävästi aikaa, Raamattu, sinä ja Jeesus, ja paneudu etsimään Herraa ja lue Raamattu ja rukoilet ihan yksinkertaisesti siinä. Huomaat, että kirjailija alkaa puhua sulle. Ja sinä löydät sellaista voimaa elämääsi, mitä meillä luonnostaan ei ole. Aamen. Aamen. Kyllä, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Kiitoksia, kiitoksia Rauno tästä sanasta. Kiitos Jeesus, kiitos. Meillä on paljon menoja ja haasteita, niin Jukka, sopisiko, että vielä rukoilette monia vaimoni puolesta, niin meillä on paljon näitä matkoja. Niin. Joo, rukoillaan, ja sitten tuli vielä muutakin tässä, joku viisauden sanat, mitä rukoillaan, mutta niin, todellakin, niin siunataan nyt Raunoa. Kaikki, jotka tässä on mukana, Marja-Liisa, ja tässä voi ottaa mikkiäkin, jotka haluaa ottaa mikkiä, sitten Asserikin voi rukoilla mikin kautta ja näin, että sillä tavalla niin Jeesuksen nimessä kiitos, että Rauno ja hänen vaimonsa on siunattu näillä matkoillaan, sai annat kaiken voiman ja kaiken viisauden, niin kuin hänellä on lupaus, että vaikka vuorille kiipeäisi, niin kaikkiin tulee voima ja fyysinenkin voima ja kaikki tämä Jumalan viisaus ja kaikki tämä Pyhänkin voitelu. Kiitos Jumala, että he saavat olla voideltuja ja siunattuja näillä matkoillansa ja palvella Jumalan kansaa ja myöskin voittaa sieluja ja palvella monella tavalla. Kiitos Jumala, että oikein kaikki Jumalan voimateot tulevat esille hänen kanssaan, että hän vaan saa sanoa näin, että kultaa ja hopeaa minulla ole, mutta Jeesuksen nimessä käy, niin kuin se Raamatussa on. Niin kiitos Jumala, että nämä tapahtuu ja toimii Herra Jeesus Rauno ja hänen vaimonsa elämässä. Kiitos Herra Jeesus, halleluja. Kiitos, että siunat meitä kaikkia. Siunatkaa muutkin Raunoa vielä tässä ja hänen vaimonsa. Joo, kiitos Jeesus, että sä näet Rauno ja hänen vaimonsa. Tiedät nämä matkat, mitä he tekevät, pitkät matkat ja tämän evankeliumistyö ja kaikki, mitä heidän sydämellänsä on ja mitä he on vuosikymmenet tehnyt. Kiitos Jeesus, että sä oot heitä siunannut näillä matkoilla kaikilla ja antanut heille voimaa ja kaikkia sitä, mitä he on tarvinnut. Kiitos, että pidät heistä huolen edelleenkin, minne he menevät Jeesus, niin sinä olet mukana. Sinä pidät heidän matkoistansa huolen ja heidän terveydestänsä ja kaikesta. Annat heille kaiken
sen, mitä he tarvitsevat, Jeesus. Kaiken opi ja viisauden ja kaikki muunkin, mitä näillä matkoilla tarvitaan. Siunaat ja varjelet, että koskaan ei mitään esteitä heille tule, vaan kaikki he voittavat, Jeesus, sinun avullasi. Kiitos, että varmasti pidät heistä huolen nyt, kun he taas lähtevät näille matkoillensa ja saavat turvata siihen, että Jeesus on heidän mukanansa jokaisella matkalla. Aamen. Aamen. Halleluja. Halleluja. Joo, minä vielä rukoilen kanssa. Kiitos, että sinä todella siunaat Raunaa ja hänen vaimoaan, kun he lähtivät tuonne puhujamatkoille. Ja vaikutat Pyhän Hengen kautta niin, että sinun tahto tapahtuu joka paikassa, mihin he menevätkään. Kiitos Jeesus, että sinä olet itse työsi takana. Todellakin voimallisesti. Ja minä luin tuolta Facebookin sivulta, Joakim pyysi heidän pojan puolesta, se on vähän kipeänä, että rukoilen puolesta. Kiitos taivaallinen Isä, että Jeesuksen nimessä me rukoilemme oikein tuo pieni kullanmurunen, sanotaan näin. Saa olla terveenä, että hän ei tarvitse olla kipeä. Kiitos, että sinä Jeesus menet ja lasket arpisen käteesi tuon pienen pojan päälle niin, että hän parantuu ja kaikki kuumeet ja flunssat lähtee. Jeesuksen nimessä tulee parantuminen nyt. Jeesuksen nimessä, aamen. Ja kaikki muutkin rukousaajat, minä en ole nyt nähnyt muita oikein tässä, mutta kiitos, että sinä vastaat oikein kaikkiin huokauksiin niin, että nämä huokauksetkin on tullut sinun sydämelle ja sinä vastaat joka ikiselle ihmiselle ja anna pelastus niille, jotka sua niin kuin etsivät. Oi Jeesus. Jokainen etsivä löytää ja polku avataan. Oi totta. Ei kenenkään tarvitse mennä siihen ikuiseen vaivan paikkaan viettämään ikuisuutta, vaan se ikuisuus kuuluu ihmiselle siellä taivaan kodissa, missä on ikuinen ilo, rauha ja se ilmapiiri. Kun minäkin olen käynyt taivaassa, niin mä tiedän se ilmapiiri, mikä siellä on. Se on niin ihana. Sitä ei voi sanoa. Vaikka kuinka kuvittelee tai ajattelee, että täällä maan päällä on niin ihanaa, mutta ei ole ikinä niin ihanaa kuin taivaassa. Aamen. Kiitos Jeesus, että vaikutat, että jokainen tahtoo tulla sinun tykö ja haluaa taivaan kotiin ja pyytää Jeesukselta synnit anteeksi. Ja tie avautuu taivaaseen. Halleluja. Aamen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Joo. Haluatko tämä toinen Jukka vielä tässä rukoilla, joka tulit mukaan tähän? Minäkö? Nyt joo, mä sinulta kysyn. Joo, mikin päällä. Joo, rakastavani Abrahami, Iisaki, Jaakobi, Jumala, rakas Pyhä Elävä Raamattu Jumala ja Rauno Helpi ja Jukka Stokholmi, Jassari Katajamäen Jumala ja Marja-Liisa Stokholman Jumala ja meidän kaikkien Jumala, Pyhä Elävä, kiitos. Elävä Jumala, kiitos siitä, että sinä näet kaikki tulevat Rauno Helpin matkat. Ja kiitos, että olet antanut terveyttä Helpille ja jos jossain puutuu terveydestä mitä jotain, niin kiitos, että voit antaa sen verran, että jaksaa kaikki asiat, mitä on päivän aikana. Ja aikaerot, jos matkustelee, niin aikaeroista selviää. Ja kiitos, että annat juuri oikeita sanoja, juuri sinulta sanoja jokaisen kuulijan sydämeen, juuri mitä he tarvitsevat. Ja johdatat Rauno Helppiäkin, niin, kun hän menee paikkoihin, juuri ne sanat, että juuri niille ihmisille, ketkä tarvitsevat jotain, ketkä eivät ole vielä saaneet jostain muuta kautta sinulta sanaa, ja ketkä kipeämmin sinulta jonkun tietyn sanan tarpeessa, niin että he saavat sinulta sanan raakasi Rauno Helpin kautta. Kiitos Jeesus ja kiitos, että olet pelastanut Rauno Helpin, että hän on nyt tässä puhumassa meille. Kiitos asioista sitä valtavasta lahjasta. Kiitos kaikista pelastuneista tässä kokouksessa. Kiitos Jeesus, kiitos pelastuksesta ja pyydän rakas Jeesus, että läheisilleni pelastusta ja rakas Jeesus, kun minulla on puhuttu rohkeutta, että osaisin evankeliumia uskaltaisin julistaa ja
minulla on paljon, haluan paljon totuutta elämässäni toteuttaa, mutta kun siellä ahdistaa, jos muut eivät ota totuutta niin helposti vastaan, niin rakas Jeesus minua ahdistaa ja estää minua sitten puhumasta, niin minä haluaisin nyt enää poistaa tämän esten, että vaikka tulisi vastarintaakin, niin minä en luovuttaisi rakas Jeesus, vaan minä uskaltaisin, että minä en etukäteen pelkäisi tämmöisiä asioita, että ei oteta kuulu, ettei kuunnella rakas Jeesus, että rakas Jeesus, saisin rohkeuden puhua, rakas Jeesus, mitä sydämellä on, rakas Jeesus. Aamen. Aamen, aamen. Kiitos. Kiitos Jeesus otisesti. Aamen. Kiitos, että siunaa tätä toista Jukkaa, joka tässä piti rukousvuoron, että todella autat hänen läheisensä, tulevat uskoon Jeesukseen myöskin, josta tästä puhuttiin. Kiitos Jumala, että näin tapahtuu. Me anotaan julistetaan oikein Jeesuksen veren sovitusta jo tämän Jukan läheisten päälle Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Joo. Halleluja. Mulle tuli viisauden sanat tuossa, kun Raunon puheen aikana tuli semmoinen asia, että rukoillaan armolahjoja niille, jotka katsoo nyt ja katsoo videota myöhemmin, mutta sitä ennen yksi asia, ihmisen pitää olla uskossa Jeesukseen, että hän yleensä voi saada armolahjoja. Mä luen tästä nyt sitten Raamatusta Roomalaiskirjeen 10 ja 9 kohdasta. Tässä on yksi Raamatun jae, jolla tullaan uskoon, niitä on muutamia jakeita, moniakin jakeita, joilla sitten voidaan tulla uskoon, mutta jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, sinä pelastut. Eli jos sinä, joka tätä nyt katsot, jos et sä vielä tiedä, jos et sä ole varma siitä, että sä pääset taivaaseen silloin, kun sä kuolet, niin sun tarvitsee ottaa nyt Jeesus vastaan, että sä voit päästä taivaaseen. Eli todella niin. Kuoleman jälkeen ihmisellä on vaan taivas ja helvetti, ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Ihminen ei lopu olemattomiin, ei muutu kärpäseksi. Ei synny uudelleen toiseksi ihmiseksi, eikä synny minnekään intialaiseksi lehmäksi, joka kävelee keskellä tietä, että ihmisellä ei ole mitään kiertoa, vaan yksi ainut elämä. Ja tämän elämän tarkoitus on oppia tuntemaan Jeesus, joka on Jumalan poika. Ja todella mä vielä kertaan tämän Raamatun jakeen tästä, ja tämä on Roomalaiskirje 10 ja 9 Raamatussa. Jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, sinä pelastut. Eli sinä, joka tätä katsot, voit lukea tämän Raamatun jakeen ääneen ja siinä ihan, että rukouksena Jeesukselle omalla suulla sanoa tämän. Ja myöskin tässä uskotaan ristillä kuolleeseen Jeesukseen, joka on Jumalan poika, jonka Jumala lähetti pelastamaan meidät tänne. Ja tämä tarjous on koko maailmalle, mutta se pitää ottaa henkilökohtaisesti vastaan. Jokaisen täytyy itse sanoa Jeesukselle, että anna Jeesus minun syntini anteeksi, minä tahdon taivaaseen, tai sitten tämän Raamatun jakeen mukaan. Ja sen jälkeen vielä tehdä parannus synneistä, jos sä tiedät, mitä syntiä sä teet. Jos olet vanhempi henkilö, joka osaa vaikka 10 käskyä, niin siinä on jotakin, mitä voi ensin noudattaa. Ja sen jälkeen lue sitten pyhän Raamatun sanaa. Pyhä Raamattu on se oikea Raamattu, niin sitä kannattaa lukea. Ja Uusi testamentti erityisesti meille näin uuden liiton uskoville Jeesuksessa. Ja nyt tosiaan niin rukoillaan armolahjoja sitten, että tuli tämmöinen viisauden sana tuossa, että sinä, joka katsoo tätä videota joko nyt tai myöhemmin, niin me rukoillaan sinulle armolahjoja, laita vaikka siellä käsi pystyyn, missä olet, ja todellakin tämä huomio, että sun täytyy olla uskossa Jeesukseen, ennen kuin sä voit saada näitä armolahjoja. Mutta kuitenkin on tarkoitus, että ihminen täyttyy pyhällä hengellä, että hän saisi kielellä puhumisen lahjan ja muita lahjoja. Mä vaikka luen vielä täältä Raamatusta nämä lahjat yhtäkkiä keskeimmässä kohdassa 1 Korinttalaiskirje 12. Niin mä luen vielä tästä kohtaa, mitä armolahjoja on olemassa. Armolahjat ovat moninaisia, mutta henki on sama. Palvelutehtävät ovat moninaisia, mutta Herra on sama. Voimavaikutukset ovat moninaisia, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Hengen ilmoitus antaa kullekin yhteiseksi hyödyksi. Joku saa hengen kautta viisauden sanat, toinen tiedon sanat saman hengen vaikutuksesta. Joku saa ihmeitä tekevän uskon samassa hengessä. Toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Joku saa lahjan tehdä voimatekoja, toinen profetoimisen lahjan. Toinen lahjat arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki jakajan kullekin erikseen niin kuin hän tahtoo. Halleluja.
Näin on. Tässä on, tämä on 1 korintalaiskirje 12 kohdassa Raamatussa, ja vielä otetaan roomalaiskirje 12, niin siinäkin on myöskin näitä armolahjoja, just mistä tuota Rauno puhuu tässä alussa. Eli meillä on erilaisia armolahjoja saamamme armon mukaan. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä yhtäpitävästi uskottavan totuuden kanssa. Tämä on muuten Jumalan kansan pyhä Raamattu, jossa sanotaan näin. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä yhtäpitävästi uskottavan totuuden kanssa, eli minun mielestäni yhtäpitävästi Jumalan sanan kanssa, niin kuin tulee. Aamen. Jos palveluvirka, tehköön samoin. Jos joku opettaa, opettamisessaan. Jos kehottaa, kehottamisessaan. Joka jakelee omastaan, tehköön sen alttiisti. Joka on johtaja, johtakoon toimellisesti. Joka harjoittaa laupeutta, tehköön sen iloiten. Näin, olkoon rakkaus, vilpitön, kammokaa pahaa, pidätäkää siihen, mikä on hyvää. Eli keskeiset armolahjat on mainittu näissä tosiaan 1 korintalaiskirje 12 ja roomalaiskirje 12 kohdissa. Ja rukoillaan tässä nyt, sinä, joka katsot videota nyt tai myöhemmin, niin laita siellä käsi ylös Herran puoleen ja rukoillaan. Kiitos Herra, että sä näet ne ihmiset, jotka janoavat nyt armolahjoja, saisivat pyhältä hengeltä tätä jaloa viisautta, Jumalan viisautta omaan elämään ja samalla semmoista Jumalan antamaa kykyä auttaa toista ihmistä silloin, kun tulee joku profetia tai jonkun muu. Kiitos Jumala, että annat näitä armolahjoja. Rukoillaan Pyhän Hengen täyteyttä, eli kielellä puhumisen armolahjaa, ja täällä on profetoimisen lahjaa, ja palveluvirkoja, ja opettamista, ja kehottamista, ja joka jakelee omastaan, tehkö alttiisti, sanotaan tuossa, ja joka johtaja, johtakoon toimellisesti. Kiitos, että kaikkia lahjoja annat Jeesuksen nimessä. Kiitos, että annat näitä, Herra, niille, jotka nyt todellakin niin kuin puhtaasta sydämestä huutavat avuksi Herraa, eli omat synnit on hyvä pyytää anteeksi ja sitten jatkaa rukousta Herran kanssa. Ja tällä tavalla, kiitos Herra Jeesus, että sinä siunaat, annat Herra viisauden sanoja, annat tiedon sanoja Pyhän Hengen vaikutuksesta ja annat ihmeitä tekevän uskon Pyhässä Hengessä ja annat parantamisen armolahjat samassa hengessä, Pyhässä Hengessä ja anna lahja tehdä voimatekoja, anna profetoimisen lahja, anna lahja arvostella henkiä eli henkiehdottamisen lahja ja eri kielillä puhumisen lahja myöskin on täällä. Kiitos, että siunaat Herra jokaista, joka katsoo näillä Pyhän Hengen ihanilla lahjoilla ja Paavalihan sanoo, että nämä lahjat toimivat rakkaudessa. Että kun tämä on nyt luku 12, niin sitten Paavali osoittaa vielä paremman tien. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelin kielellä, mutta minulla se rakkautta olisi vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon. Ja vaikka minulla olisi kaikki usko, että voisin siitä vuoria, mutta minulla se rakkautta ei olisi mitään. Eli me ollaan niin kuin heliseviä ja kilisiviä kulkusia, jos ei meillä ole sitä rakkautta, että Jumala voi vaikuttaa meissä semmoista, että niin kuin minullekin on sattunut ja monille ehkä, että ensiksi luulee, että osaa itse omaa elämänsä hoitaa, eikä vielä lue Jumalan sanaa tai osaa lukea sitä ja tekee virheitä elämässä. Mutta kuitenkin nekin virheet, mitä minunkin elämässä on ollut, Jumala on kyennyt kääntämään ne hyödyksi, just niin kuin Rauno sanoi, että siunaukseksi vielä jälkeenpäin sitten sen, että Jumala pystyy nekin käyttämään vielä meidän omaksi hyödyksi ja siunaukseksi. Ja todella kannattaa rukoilla näitä armolahjoja, koska silloin ihminen saa itse Jumalalta viisautta, miten ratkaista ongelma. Että mun elämässä oli semmoinen tilanne, että olin tuolla yksissä kokouksissa täällä Tukholmassa ja mulla oli sitten firmassa joku ongelma, joku lakipykäliin liittyvä ongelma ja mä en oikein tiennyt, kuinka mä sen ratkaisisin ja mä niin kuin odotin, että sitten siellä kun mä oon kokouksissa, niin joku profetoi sen mulle, mutta niin ei tapahtunut, vaikka mä olin niissä kokouksissa vuoden ja kauanko olinkaan, mutta kuitenkin tämä ongelma oli sitten ja sitten mentiin yhteen. Vaimon kanssa mentiin sitä auttaa yhtä ruotsisomaista tätiä, jolla oli tietokone rikki. Ja mä laitoin sitä tietokonetta sitten ja pyydin sitten, että rukoillaan tässä nyt sitten, kun me ollaan kaikki uskovia. Niin tädin kautta tuli profetia mulle, että minun täytyisi puhua enemmän kielillä. Eli siis minun Jukan täytyisi puhua enemmän kielillä. Mä oon se lahja saanut jo 90-luvulla ja
Sitten mä paukuttelin kielillä muutaman päivän täällä kotona silloin tällöin aina ja vähän kauppaan mennessäkin ja tuolla tavalla. Niin sitten yhtäkkiä Jumala antoi sen ratkaisun. Se oli vaan, että hae Googlella muutama sana netistä ja sitten sitä koko ongelmaa ei ollutkaan, kun mä näin sen, että mitä siinä oikein lukee. Että Jumala antoi ratkaisun nimenomaan minulle kielellä puhumisen kautta ja Jumala halusi harjoittaa, että mä käytän sitä lahjaa. Koska Raamattu sanoo, että kielellä puhuva rakentaa itseään ja profetoiva rakentaa seurakuntaa. Eli silloin, kun tiedetään, mitä on profetointi, se on rakentamista, se on rohkaisua, niin myöskin kielellä puhuva saa Jumalalta viisautta. Sitä voi tutkia, että onko tullut sydämeen joku sitten viisaus, ja sitten tietysti pitää osata Uuden testamentin sana, että onko ne ajatukset tai tiedot, mitä on tullut Jumalalta, onko ne Raamatun sanan mukaisia, että sillä tavalla. Että tässä tämä on tämmöinen juttu, ja voiko Raunokin vielä rukoilla armolahjoja niin näille katsojille? Joo, kyllä. Joo. Ehdottomasti. Herra, kiitos, että me olemme tässä maailman ajassa moninaiset haasteet ja ongelmat ympärillä kaikkia ihmisiä ja lisääntyvällä tavalla, Herra. Ja myöskin sinun suunnitelman kutsumuksesi itse kullekin uskovalle. Niin Herra, sinä tiedät jokaisen näiden ihmisten tilanteet, missä ja mitä ne kohtaa ja mitä ne tarvii ja minkälaista aseistusta ne tarvitsee siihen tilanteeseen, joka tehoaa myöskin kaikkiin vihollisvoimiin, kaikkiin tilanteisiin. Herra, ja me kiitetään siitä, että sinä voitelet Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja kiitos, että Pyhä Henki, sinä olet persoona. Sinä et ole tullut tipottain, vaan sinä olet persoona. Ja Pyhän Hengen persoona on kätketty kaikki armolahjat. Ja ne tulevat esille sitä mukaan, kun Herran armosta me avaudumme niiden esille tulolle. Aamen. Ja virittää palavaksi armolahjat, jotka jo on meissä. Joo, Herra, me kiitetään siitä, että voiman henki, joo, tulee tämmöinen, että monet tarvitsevat voiman henkeä. Ja se on jo teissä. Jos sinä Jeesuksen nimessä alat toimimaan niin kuin David Goliatin kanssa, jos sinä alat toimimaan niin kuin Joosua Kaleb ja sanot, että näistä jättiläistä ei ole kuin suu palaksi, ja astut rohkeasti eteenpäin ja päättäväisesti luottaen Herraa ja korottaen häntä ja kehuen Jeesusta, huomaat, että Pyhä Henki aktivoituu voiman henkenä. Amen. Kiitos. Joo, voiman henki on tulossa ja on monille Amen. Uskoville erittäin tarpeellista, Amen. Ja se on. Amen. Kokeilepa sitä. Ei ole sellaista tilannetta, että et pärjäisi. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, Herra. Joo, kiitos ja kiitos, Herra, että sinä sanoit, että Pyhä Henki, joka Isä lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki. Ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä on sanonut. Herra, me kiitämme siitä, että jokaisella Jeesus uskovalla on Pyhä Henki, mutta he ei ole uskossa ollenkaan. Sillä jos jollain ei ole Herran henkeä, niin se on hänen omansa. Mutta Herra, kiitos, että sä opet. Joo, kiitos Jumalalle. Joo, ja mulle tulee tämmöinen, kun Pyhä Henki opetti minut avautumaan Herran sanan tulolle, niin hän sanoi, että hoksaa ensimmäinen vinkki, kun Pyhä Henki antaa. Niin heti kun se tulee, niin tartu kiinni ja jää kuuntelemaan. Joo, Jeesuksen nimessä. Ja sitten alkaa tulla lisää. Joo, kiitos Herralle, koska meidän tulee siinäkin suostua. Hän ei pakota meitä mihinkään. Ja kun suostumme, niin Pyhä Henki antaa lisää ja ilmoittaa lisää. Aamen. Kiitos Jeesukselle. Halleluja. Amen. Joo, kiitos Jumalalle. Kiitos Herralle. Joo, meillä on ihmeellinen voima ja viisaus, voimallinen persoona. Pyhä Henki ei ole voima, vaan persoona. Se on pelkkä voima, vaan persoona. Ajatteleva, toimiva, acting person Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Joo, kiitetty. Joo, se auttoi mua tavattoman paljon, kun Herra opetti mua, kun mä menin tuonne lähetysmaille ja Intiassakin pimeitä heimoalueita, evankelioita, ihan hyvin vaarallisia alueita ja todella hengenvaarallisia. Meidän yhteistyöpastori ja tytärkin tapettiin siellä vuoristossa, niin
niin Herra opetti, miten voiman henki ilves, tai oikeastaan meissä asuva pyhä henki aktivoituu voiman henkenä, kun alat toimia niin kuin Daavid Goliatin kanssa. Tässä on kivi ja se kaatuu. Halleluja. Amen, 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 amen. Joo. Amen. Hei, kuule Jukka, mulle tulee vielä yksi asia, saanko sanoa? Joo, saat sanoa. Hei, anteeksi, mun täytyy käydä yksi juttu tekemässä tuossa. Mä oon 2 minuuttia pois, mutta me ei lopu siihen, vaan jatkakaa vaan täällä. Rauno jatkaa ja sitten Heikkikin voi jatkaa. Heikki Alangolla, jos on jotakin sanottavaa, niin saat sanoa tai rukoilla. Mutta tämä olisi tärkeää, kun Jukka, tämä on musiikkimies, niin kuulla tämä. Joo. No, whatever the case. Joo, kiitos Herralle. Joo. Tuolla on kertomus amerikkalaista lähetyssarnaa Scottista, joka meni tuonne Heimokylän alueelle Intiassa, missä mekin ollaan evankeliuteja työskennelty. Ja heti kun ne näki Heimokylän miehet, hänet notti peitset ja hyökkäsi hänen kimppuun katkaisemaan pään häneltä pois. Niin hän nappasi viulun ja alkoi soittaa viulua ja laulaa. Ja hän lauloi samanaikaisesti myöskin. Mä vielä tarkastanut sen kertomuksen, niin se, hän todella ei vaan soittanut, hän myös lauloi. All hail the power of Jesus' name, let angels prostrate fall. Ja kun hän tätä lauloi, että kaikki enkelitkin kaatukaa maahan kunnioittavasti Herran eteen, niin silloin kaikki peitset putosi niiltä miehiltä ja ne alkoivat itkeä koko porukka, vaikka eivät ymmärtäneet edes kieltä. Mutta henkivallat ymmärsi ja lähtivät pakoon. Ylistys Jumalalle. Aamen. Aamen. Joo, kiitos, kiitos, kiitos. Joo, kyllä. Jeesus uskovissa on pyhä henki. Ja eikö olekin niin, että hän on persoona, hei? Totta kai. Hän on persoona ja näin ollen häneen on kätkettynä kaikki armoitukset. Joo, se on vaan siinä, että miten Jumalan avulla, armon avulla sitten niin me avaudutaan niille niin, että ne aktivoituja tulee esille. Joo, hallelujaa. Kiitos kunnia Jumalalle. Kiitos Herralle. Joo. Sellainen asia, hei kuule, kun siellä vielä joku on kuuntelemassa. On, on, on. Ajattelepas tätä. En mä sano, että tätä kysymys kannattaa nyt tässä käsitellä, mutta mistä se johtuu? Että esimerkiksi Intiassa siellä pakana kylien heimokylien alueella ihmeet tapahtu niin helposti. Mitä merkillisempiä ihmeitä tapahtui ihan odottamattoman nopeasti ja helposti. Joo. No niin, Jukkeli on. Amen. Jukkeli on paikalla. Joo, kuuluuko muuten mun ääni sinne? Joo, kuuluu hyvin. Kuuluu. Joo. Kyllä. Mä tuonne signaaliin laitonkin Rauno Helpille kiitokset viime maanantaista Suvirannassa. No niin, mä tunnen sut, hei. Joo. Hei, kyllä. Kyllä, aamen. Millähän mä, hei Jukka, saisin, mulla ei näy kuin toi oma lärvi tossa, niin mä vähän laajentasin kyllä. Se on joo, sä oot tietokoneella mukana, kun on kapea kuva, eli se on siellä oikeassa ylänurkossa on tuommoinen view, eli vie lukee view, niin siitä ja joo, sitten galleria sen jälkeen, gallery, niin sitten tulee kaikki. Joo niin, joo, hyvä. Joo, just. Joo, me oltiin Raunon kanssa maanantaina hyvässä kokouksessa. Joo, mies olet, Heikki. Yllätyin kovasti, kun näin sinut kuvasi tässä. Joo, tässä on ollut taukoa aika pitkään, mutta ajattelin, että tänään tuun kattoon. Joo, tervetuloa näin. Tervetuloa vielä illallakin online-rukoukseen sitten, Heikki. Että eli kello 19 Suomen aikaa on sitten normaali online-rukous, joka ei ole live-lähetys, vaan se on sitten meidän yksityinen kokouksemme. Joo, joo, no. Kyllä. Joo, kyllä. Oletko Rauno illalla vielä paikalla? Kyllä, mä olen Jukka sanonut, että jos olisin, niin kyllä mä otin niin tämän näin, kun sain sen. Joo. Kyllä, ihanaa. Joo, kyllä, oikein hyvä. Hyvä, hyvä. Kyllä. Hyvä juttu. On tuossa kuuntelin, kun Rauno Daavidista, miten se lähti Goliatia vastaan. Niin ensin hän kokeili Saulin tamineita ja sanoi, en minä voi näissä käydä. Ja se riisuttiin pois ja sitten sanotaan näin, että hän otti paimen sauvansa
ja valitsi purosta 5 sileää kiveä. Laittoi ne sinne laukkuunsa, painonlaukkuunsa. Siinä oli aseet. Mutta sekin siinä, että tietyllä tavalla voisi sanoa, että Daavid tuli siinä purossa niin jumalallisesta luonnosta osalliseksi. Siellä on kuinka monta tuhatta vuotta siinä vesi oli hionnut ne kivet semmoisiksi luodeiksi. Ne lähti kyllä sitten lingosta varmaan. Taikka niinhän sanotaan, että se kivi upposi Goliatin otsaan. Niin. Se upposi, ei se vaan kimmonnut tuosta kallonluusta, vaan se upposi siitä. Se on valtava voima ja Jumalan voimahan siinä oli sillä lailla, että kun Goliat siellä sadatteli ja kiroili, vannoi omien jumaliensa nimeen, niin Daavidhan sanoi, että sinä tulet minua vastaan miekan, keihään ja peitsen voimalla. Minä tulen sinua vastaan Herran Sebaotin, Israelin sotajoukon päällikön, jota sinä olet häväissyt. Niin. Amen. Lopputulos tiedetään. Goliatilla oli vielä kaikenmoiset kypärät ja kaikki pääs, mutta ottaa oli sen verran paljon, että just se kivi siihen sopi. Joo, siinä oli semmoinen kivementävä reikä tai aukko. Kyllä hyvin osuus. Kyllä. Ja se oli iso jättiläinen, se rintakilppi painoi 80 kiloa. Joo. Kyllä. Oho. Siitä on, sanotaan, että se Goliatin pituus, mitä siinä on, niin ymmärrän, että se olisi 3 metriä ollut. Jotkut sanoivat, että se olisi vieläkin pisempi, 3,5 metriä. Mutta... 3 metriä 25 senttiä, mä oon ymmärtänyt. Aha, joo. Monen jättiläinen oli. Kyllä. Semmoisen kilven alle me jo kuoltaisiin, kun se olisi pelkkä kitsellä. Ei pääsisi mihinkään. Mutta sitten siinä David Goliat tilanteessa on tämmöinen rohkaisun sana kuin kuningas Sauli nimittäin, niin Jumala oli valtuuttanut kaikki kuninkaat, tuomarit ja profeetat sellaisella valtuudella ja voimalla, että kuningas Sauli olisi voinut surmata sen Goliatin. Mutta hän sammutti hengen voiman. Ja Raamatussa varoitetaan, ettei sammuteta hengen voimaa puhumalla Goliatin suuruudesta, unohtamalla Jumalan suuruus. Daavid taas ei välittänyt yhtään Goliatin suuruudesta, hän puhui vain Jumalan suuruudesta. Ja tällä tavalla niin armolahja joko virittyy palavaksi tai sitten väärin toimimalla sammutetaan pyhä henki. Ensimmäisen tessalonikalaisen 5. luku sanoo, henki älkää sammuttako. Joo. Niin kun me kehutaan Herraa, niin mä oon kyllä nähnyt ihan vaikeissa tilanteissa niin erittäin pahojen väkivaltaisten riivaajan henkien pakenemaan, kun mä olen alkanut kehumaan Jeesusta. Aamen. Ei ole nuhdeltu ja rukoiltu mitään, mutta kun kehuttu Jeesusta. Tämä niin kuin se lähetyssaarnaaja Scott, mä kerron, kun sä olit poissa tuossa, kun intialaiset Heimokylän miehet otti peisset ja hyökkäsi hänen kippuunsa heti, kun näki, että tappaa hänet. Niin hän viulu ja alkoi soittaa ja laulaa sitä laulua, että all hail the power of Jesus' name. Ja silloin ja niillä putosi kaikki aseet käsistä ja ne alkoi itkemään. Tuollahan oli silloin, olikohan se nyt sitten 50-lukua, mitä se oli, 60, kun oli Keniassa se Mau-Mau-liike. Niin. Ja sehän oli se Mau-Mau-vala, niin se oli jo niin saatanallinen kuin vaan olla ja voi. Nehän siellä sitten terrorisoi ja tappoi ihmisiä, niin siellä oli kans kerran joku, missä uskovat oli ollut koolla ja ne sitten en tiedä, mistä ne tiesi, ne oli tullut sinne pihalle ja kanssa oli niin kuin keihäät ja kaikki siinä heidän aseensa siellä päällä ja sitten nämä oli vähän, että mitä tehdään, niin sitten siellä se saarnaaja sanoi, että Mennään tuonne ulos ja lauletaan voittolaulua. Mä en nyt muista, mikä se laulu oli siinä. Ja niin ne teki, niin siellä kanssa tipahti aseet laumalta. Ja siinä oli Jumalan voima niin valtavana. Toinen oli semmoinen 2 lähetyssaarnaajaa käveli ja heidän teki kanssa mieli laulaa hengellistä laulua. Ja lauletaanko, että jos tässä on lähellä maumaa tänne kuule. Lauletaan vaan. Ja ne oltiin laulaa, niin sieltä tuli viidakosta tuli semmoinen Mau-Mau-porukka. Ja siinä sitten ensin joku viidakkoveitsi heilahti ja tämä toinen kuoli. Ja sitten kun rupesi tätä toista
toista, että nyt tapetaan tämäkin, niin se, niin kuin, että odottakaa, ja otti takkinsa pois päältä ja antoi sille Mau-Mau-päällikölle ja sanoi, että ota sä tästä tämä takki, että hän antaa sen näin, että nyt ettei ennen kuin se sotkuu vereen. Ei. Se oli semmoinen, että ei kukaan sitten enää sen jälkeen tehnyt mitään tälle miehelle. Se oli valtava niin kuin, toisen ehti tappaa, mutta tämä toisen tämmöinen semmoinen rakkaus vielä siinä tiesi, että siinä on varma tuho edessä, niin että, otti takkinsa ja antoi sen sille, että ennen kuin se tosiaan se, niin kuin, sotkuu vereen. Ja niin. Se puhutteli niin paljon niitä, että ei sitten jäi tämä toinen henki. Kyllä, joo. Maailman rakkauden voima on niin valtava. Että. Kyllä, kiitos herralle, halleluja. Joo, olette Jumalan miehiä, koko porukka. Ylistys Jumalalle, olen siunattu teistä. Joo. Amen. Kiitos Jeesus, kunnia Jumalalle, halleluja. Ihanaa, että saadaan kokoontua tällä tavalla ja myöskin julistaa evankeliumia näin. Ja pitää myöskin tämmöistä ystävyyttä toisten uskovien kanssa tässä netin ylitse. Tämä on ihanaa. Joo. Kiitos, Herra Jeesus. Joo, kiitos. Saanko sanoa jonkun ilmoituksen koskien, mitä tulee tapahtumaan? Ole hyvä. Kyllä. Joo. Te tulette näkemään Jeesus kansan suurvoiton kaikkialla, eli Jeesus uskovien. Poliittisella alueella, yhteiskunnallisella alueella, kaikilla alueilla aivan ylivoimaisen voiton. Ja Tommy Hicks, se suuri parantajaevankelista, näki siitä näyn. Hän näki, että seurakunta, maailmanlaajuiset Jeesus uskovat oli kuin suuri jättiläinen mahallaan, makasi maassa masentuneena, kaikenlaiset pöpöt täällä painamassa. Ja sitten tuli taivaassa suunnaton voiman vuodatus. Se täyttyi valtavalla voimalla, nousi ylös siitä, karisti kaikki pöpöt päältä ja lähti vallottamaan maata. Joo. Halleluja. Tässä te olette. Tässä on Jeesus uskovat. Aamen. Aamen. Kiitos Jeesus. Aamen. Kiitos Herralle. Kyllä. Semmoinen laulu tuossa, kun mä siitä, että Jumalan rakkaus, kuinka valtavan suuri se on, niin sitähän on laulu, että on rakkaus Herran niin valtavan suuri, sille rantoja löydy ei. Muistatteko tämmöistä? Mä muistan, Jukka varmaan muistaa. Mäkään muista, tuo on joku vanha laulu varmaan, hyvä laulu. Joo, joo, on rakkaus Herran niin valtavan suuri, sille rantoja löydy ei. Joo. En muista, miten se jatkuu, mutta joo. Siinä ainakin oli. Kyllä. Joo, aamen, aamen. Kyllä, kiitetty Herran nimi. Joo, kiitos. On tämä suuri siunaus kuulua Jeesus uskovien joukkoon. Aamen, kyllä. Sehän se on. Aamen. Joo, aamen. Jos mä luen nämä rukousaiheet, mutta sitten sen jälkeen vielä on sanan mahdollisuus, jos Raunolla on jotakin annettavaa tai jollakin muulla, niin sitten vielä otetaan kierros ainakin, mitä sitten on annettavaa, mutta niin täällä on ihan eka on Joakim pyytää Anni ja Anilynin puolesta rukousta, mutta tässä ei nyt sanota, että mitä sitten pyydetään, mutta silloin tämä on kuitenkin Annia ja Anilynia, niin kuin tässä on pyydetty. Kiitos, että Jumalan tahto tapahtuu Anni ja Anilynin kanssa, ja jos he ovat uskossa, niin kiitos, he tulevat uskoon Jeesukseen. Juuri tämä on oikein Jeesuksen veren sovitus jo valmiiksi heidän päällensä. Jeesuksen veressä on sovittava voima ja pelastava voima, halleluja. Jeesus on pelastaja ja parantaja, kiitos Herra Jeesus. Ja sitten täällä oli joitakin, mä katson vielä muitakin aiheita, niin voitte myöskin mun jälkeen rukoilla. Tässä on, me rukoiltiinkin armolahjoja, mutta otetaan kuitenkin, kun täällä on Marjo Jalonen on pyytänyt, voisitko rukoilla minulle armolahjoja, niin rukoillaan vielä. Kiitos Jeesus, anna Marjolle armolahjoja, täytä pyhällä hengellä oikein Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tämä on Jumalalle hyvin mieluinen pyyntö, koska Jumala haluaa, hän on lähettänyt pyhän hengen meitä varten ja hän haluaa antaa näitä lahjoja. Kiitos Jumala, että Marjo oikein tulee saamaan nyt tässä hetkessä Jeesuksen nimessä, niin armolahjoja kerta kaikkiaan. Kiitos Jeesus. Haluatko muutkin vielä Marion puolesta rukoilla? Voi ottaa vielä rukouksen, jos haluaa. Kiitos Jeesus, kiitos. Joo, rukoilkaa pojat Jeesuksen nimessä. Halleluja.
Kiitos, että sä kuulit tämän Marion rukouksen, että hän sai armolaa ja sulla on voima antaa hänelle, mitä hän rukoilee ja pyytää. Varmaan sun omas, että sinä voit ne hänelle antaa, Jeesus, armolaa ja monenlaiset, mitä sinä itse katsot parhaaksi, Jeesus, hänelle antaa, mutta anna hänelle niitä kuitenkin, sinun hänen elämänsä muutenkin, rakas Jeesus, sinun seurassasi ja sinua, että hän saa, kun hän saa näitä armolaa, niin hän saa myös käyttää niitä sen niille kuuluvalla tavalla. Kiitos Jeesus, että saa jättää Mario sun huomaus ja hoitous ja siunata häntä ja pyytää, että hän saa olla Jeesus sun omas aina. Amen. Amen. Kiitos, kiitos Jeesus. Anna sinun rakkautesi Herra hoitaa ja sinun rakkautesi hengen pulputtaa sieltä oikein ihanasti ja Jeesusta palovasti, korottavasti. Ja oikein riemulla, hengen kirkastuneella ilolla. Saako yksi ystävä, joka seuraa tässä vierestä, niin hänellä olisi pieni jotain sanottavaa. Joo, ole hyvä. Joo, armon lahjoja saapi ihminen rukouspalvelussa, kun jossakin rukoillaan. Minä olen ollut rukouspalvelussa ja minä en pyytänyt muuta kuin se, mitä Herra haluaa antaa, ja minulle annettiin armon lahjoja. Ja niin kyllä niitä kehotetaan kyllä pyytämään ja rukoilemaan, mutta ne tulee sitten vasta, kun rukouspalveluissa rukoilija rukoilee, saa Jumalalta sanan tälle kuulijalle. Niin se tapahtuu, siis armolahjojen saaminen. Me ei voida siis sanoa, että Herra anna sitä tälle, vaan Herra antaa sitten, kun hän hyväksi näkee. Minun kohdalla ainakin ollut niin, että silloin kun Herra on hyväksi nähnyt, hän on antanut mulle asioita, lahjoja, ja niitä tulee sillä tavalla. Halleluja. Jos minä sanon, että anna tälle miehelle semmoinen lahja, niin se ei toimi. Joo, halleluja. Se voi pulpahtaa esille milloin tahansa jälkeenpäin. Joo, kiitos Jeesus. Ja me uskotaan siihen, että Jumala toimii, vaikka ollaankin internetin yli koolla, niin ihan yhtä hyvin tässä. Ja todella justiin niin, että Pyhänkin päättää, mitä lahjoja hän antaa ja myöskin koska hän antaa. Ja sitten vielä yksi juttu. Armolahjoja voi saada monta kertaa elämässä. Se ei rajoitu siihen, jos on kerran saanut jonkun lahjan tai kielen puhumisen lahjan, niin se ei ole siinä kaikki. Vaan Jumala voi antaa lisää lahjoja ja sitten Jumala voi vielä antaa joillekin kutsuja evankelistaksi, profetaksi, apostoliksi, paimeniksi ja opettajaksi. On olemassa nämä viisi tämmöistä niin kuin saaren virkaa tai pyhän hengen virkaa, ja niihinkin voi tulla kutsuja. Ja sitten kun niihin saa kutsun, niin se johtaa sitten hyvin läheiseen suhteeseen Jumalan sanan kanssa. Että Jumalan sana tulee rakkaaksi ja sillä tavalla. Ja Jumala sitten voitelee ajallansa ja antaa sitten palveluvoitelua, että pystyy palvelemaan. Sellaista. Kyllä. Tässä on Anni Kallio pyytää äiteeni puolesta, että tulisi koko sanavarasto takaisin. On menettänyt puhekyvyn, mutta uusia sanoja ja lauseita on nyt lähikuukausina alkanut 1-2 tulemaan. Eli Annin äiti on kadottanut puhekyvyn, niin rukoillaan tämän puolesta. Niin mä rukoilen ekana ja sitten vielä otetaan kierros, niin tulee oikein rukousopimus ja sillä tavalla. Niin Jeesuksen nimessä oikein me nuhdellaan tätä kaikkea tämmöistä sairautta, joka on vienyt puhekyvyn. Jeesuksen nimessä me rukoillaan, että kiitos Jeesus, sinä parannat, sinä olet parantaja. Sä et ole lopettanut sitä parantamistoimintaa, vaan sä olet sama eilen, tänä ja ikuisesti. Kiitos Herra Jeesus, sinä olet parantaja. Sinun haavojesi kautta oikein me vedotaan, että Annin äiti on parannut ja tämä puhekyky palautuu Jeesuksen nimessä. Ottakaa vielä rukousta tämän Annin äidin puolesta. Kiitos Herra, sinä uudistat terveyden häneen ja palautat sen. Niin kuin englantia Raamattu sanoo, I will restore health unto thee and I will heal thee of thy wounds. Herra, sä palautat ja uudistat tämän armon niin, että hän voi puhua ihan joo, että sanat palautuu. Jeesuksen nimessä me olemme varmat, että sä kuulet Herra nämä rukoukset. Amen. Kiitos Jeesus. Mennään tällä pienellä rukouksella, että anna kaikki ne sanat takaisin Annin äidille, mitä häneltä on kadonnut. Anna jokainen sana takaisin. Kiitos Jeesus. Aamen. Joo Herra, sinun sanasi on kirjoitettu. On aika puhua ja aika olla vaiti. Ja nyt on Annin äidillä se vaitioloaika, mutta kiitos Herra, sinä vielä palautat hänelle sen. Aika on puhua silloin, Herra, kun sinä häntä kosketat. Ja sinä, Herra, aamen, halleluja, Herra, sinä,
sinä korjaat tämän asian, joka hänellä on siellä, mikä sen aiheuttaakin puhekeskuksessa jossain, Herra, niin kiitos, siellä ne oikeat kytkennät jälleen paikalleen ja Annin äiti alkaa puhua. Kiitos, sinun pyhän nimesi kunniaksi ja kiitokseksi. Kiitos, Jeesus. Aamen, halleluja, halleluja. Kiitos, Jeesus. Halleluja, andavare Jeesu Kristu. God of Christ, halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Joo, kunnia Herralle. Aamen, ylistys, Jeesus, halleluja. No sitten täällä Aira Suihko pyytää lapseni pelastus. Jeesuksen nimessä, kiitos, että Aira Suihkon lapsi tulee pelastumaan Jeesuksen nimessä, että hän tulee uskoon Jeesuksen ja rukoilla oikein, että hänestä tulee tunnustava kristitty ja hän myöskin tulee saamaan pyhän hengen armolahjoja. Me voidaan sanoa nämä hyvät sanat siunauksena hänen päällensä Jeesuksen nimessä. Kiitos, että oikein henkilökohtaisesti tulee uskoon, Herra. Kiitos Jumala, näin tapahtuu. Voitte muutkin vielä rukoilla tämän Airan lapsen puolesta, että tulee uskoon. Herra, kiitos, että tämä lapsi on myöskin verilunastuksen alainen, että Jeesuksen verilunastus pätee. Amen, ja on ostettu Jumalalle täällä Kolkatan veriliitossa. Ja sen tähden epäusko ja paholaisen voimilla ei ole mitään oikeutta häneen. Me vaadimme käpälät irti ja Herra, laske pyhän hengen kutsu hänen sydämelleen oikein. Nostata hänen henkensä ja sydämensä rukoilemaan aidosti ja huutamaan apua, ottamaan sinut vastaan. Jeesus Kristus on Herra. Aamen. Kiitos, Jeesus. Alleluja. Kiitos, kiitos ja kunnia, Jeesus. Joo, rakas Jeesus, sinun tahtosi on, että kaikki pelastuvat ja tulevat tuntemaan totuuden. Niin tämä, jos mikä on, Herra, sinun sydämesi mukainen rukous, että tämä Airan poika pelastuu ja Herra tulee Jumalan lapseksi ja alkaa seurata Jeesus sinun jälkiäsi. Ja sinulle, sinäkin, Herra, hänellä on sinullekin myös varattuna se oma polku ja oma elämän taivaali, jota sinä, Herra, haluat johdata. Kutsu, Herra, häntä niin rakkaasti ristin juurelle, että hän tulee sinne ja ymmärtää, minä tarvitsen tuota ristillä itsensä uhrannutta Jeesusta, joka verensä vuodatti sinunkin edestäni. Ole ylistetty, Jeesus, rakas, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Amen. Thank you, Jesus. Ylistet. No sitten täällä on Viljo Luukkonen. Hän pyytää armolahjat, rukoilkaa, tarvitsen, rukoilkaa. No rukoillaan Viljolle armolahjoja Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinä kosketat Viljoa, Herra. Ja kiitos tuosta sydämen alttiudesta, joka Viljolla on. Hän tekee evankeliointia ja tällaista työtä. Kiitos Jumala, että siunaat oikein tämän kaiken evankelioon, että ihmisiä tulee uskoon ja kaiken sen, mitä hän kylvää sanaa, että se sana tuottaa hedelmän sitten. Kiitos Jeesus. Ja kiitos todella, että annat Viljolle armolahjoja ja valtuutat häntä lisää palvelemaan, Herra. Ja halleluja. Kiitos Jeesus, että sinä siunaat. Niin kuin on sanottu, niin sinä päätät, Pyhä Henki, mitä lahjoja sinä annat ja mihinkä virkaan sinä kenetkin kutsuu. Mutta kiitos, että sinä siunaat Viljoa näillä Jumalan hyvillä lahjoilla. Me rukoilemme ja laitan tuonne Viljon nimen päälle käytäni tuossa Jeesuksen nimessä, että Viljo on siunattu. Kiitos Jumala, että sinä annat armolahjaa. Sinulle kuuluu kaikki kunnia. Sinä olet meidän Herramme ja Jumalamme. Ja kiitos Herra Jeesus Viljosta myöskin. Voitte vielä rukoilla Viljolle armolahjaa. Ottakaa kierros. Kiitos Jeesus, että sinä kuulit Viljonkin rukouspyynnön ja tiedät hänen elämänsä, tiedät mitä hänelle kuuluu ja sinä tiedät mitä hän tarvitsee, myös minkälaisia armolahjoja hän tarvitsee. Sinä annat Jeesus niitä juuri mitä häneltä puuttuu, mitä hän tarvitsee, mitä sinä hyväksi näet. Kiitos, että sinä olet siunannut Viljoa ja pitkän iän Viljolle antanut ja siunannut ja varjellut häntä ja pitänyt hänestä huolta. Ja kiitos Jeesus, että sinä kuulet nyt kun hän pyytää sinulta tätä asiaa, mitä hän tarvitsee, niin Jeesus anna ne hänelle ja siunaa häntä tästäkin eteenpäin joka päivä ja johdata häntä eteenpäin vielä näinä vuosina, mitä hänellä on, Jeesus rakas. Ja siunaa hänen elämänsä kaikki ja Jeesus, anna hänelle kaikki se, mitä hän pyytää ja suo, että hän saa olla lopun elämänsä sinun lähettiläänäsi ja jakaa sinun sanasi eteenpäin. Jeesus, kiitos. Aamen. Ja aamen, aamen. Kiitos, kiitos. Kunnia, kiitos Jeesus. Joo. Kunnia, Jeesus. Joo, siinä olikin nämä rukouspyynnöt, mitä mä näen tässä ja
jos sitten tulee lisää rukouspyyntöjä, niin me rukoillaan online rukouksessa. Kaikkien puolesta kuitenkin tullaan rukoilemaan, jotka pyytää rukousta, jotka näkee tämän videon vielä myöhemmin sitten, kun tämä muuttuu videoksi. Vaikka tämä on nyt live-lähetys, niin se jää sitten videona vielä nettiin. Ja tässä on yksi kommentti, mä luen tuon. Tässä on Anni on kommentoinut, pikku hetki, kun mä löydän sen. Anni on kommentoinut näin. Totta, on rukoiltava parannusta kansakunnalle. Näin on itsekin kokenut. Eli me voidaan rukoilla, että kansakunnat tekisivät parannuksen. Jumalan sana sanoo, että jos Jumalan oma tekee parannuksen varsinkin ja kansakunta, niin Jumala on luonut parantaa maan. Että rukoillaan Ruotsin, Suomen ja Israelin puolesta, Herra. Me halutaan siunata Israelia myöskin tässä. Ja kiitos, että parannat maan niin Israelissa ja joka paikassa. Ja käännä oikein sillä tavalla Israelin kohtalta aina enemmän tulla uskoon niitä oikein, että he löytävät Messiaansa, tuntevat Jeesuksen, joka on Messias. Että, koska se on suurilta joukolta piilossa nyt tällä hetkellä. Että kiitos Jumalana heidän tulla uskoon silleen. Siunataan kaikella tavalla tätä Israelin maata. Kiitos, että he menestyvät ja ovat siunattuja. Ja sitten siunaa myöskin Herra Ruotsia ja Suomea ja pyydetään näiden maiden syntejä anteeksi niin kuin sä voit antaa. Me tietysti tiedetään, että sä kaikkia syntejä edes anna anteeksi niin kuin Raamatussa on. Jotkut on niin pahoja asioita, niistä on tehtävä parannus, mutta me voidaan tässä nyt luetella niitä asioita, mutta kuitenkin Herra, me tuodaan nämä maat sinun eteesi. Kiitos, että varjele Herra ja anna Herra semmoista mieltä oikein Suomen ja Ruotsin ja Israelinkin rukoilijoille, että etsivät Herra sinun kasvojasi ja lukevat sinun sanaasi Herra Jeesus, koska siellä on totuus ja siitä tulee siunaus ja elämän ohje. Kiitos Herra Jeesus. Haluatteko muut vielä rukoilla Israelin ja Ruotsin ja Suomen puolesta? Tässä voi siunata vapaamuotoisesti. Joo, halleluja. Kiitos Jeesus Kristus, että sinut on koroitettu antamaan parannusta ja syntien anteeksi antamusta kaikille ja kansoille, aivan niin kuin Jukka sanoi. Ja kiitos Herra, että se parannus ei ole mahdollista muuten, mutta kun sinä annat, sinut on koroitettu. Apostolien tekojen 5. luku ja jae 31, jotain siinä paikkeilla suunnilleen. Herra, me kiitämme ja silloin ihmisten sydämet muuttuu. Pyhän hengen kutsu tulee sydämelle. Ylistys Herralle. Halleluja, halleluja. Hallelujana hengen sateiden aikana runsaalla tavalla niin, että kansoissa tapahtuu laajamittainen kääntyminen, Herra, sinun puoleesi. Happa, Father, we worship thee. Glory to God. Kiitos, Jeesus. Joo, Herra. Sanassasi on näin, että jos kansa, joka on otettu minun nimiini, kääntyy ja kuulee minun sanani, niin minä teen heidän maansa jälleen terveeksi. Kiitos. Tätä tarvitaan niin Israelissa, Suomessa, Ruotsissa, aivan joka puolella, Herra. Ja sinä etsit, jos joku on ehyellä sydämellä sinulle antautunut, että sinä häntä voimakkaasti autat. Näin, Herra, siellä toisessa aikakirjassa on. Tällaiset sanat. Kiitos, että Herra kuulet tämän. Ja sinä näet, missä tilassa koko maailma on. Ja näet, missä tilassa Suomi, missä Ruotsi. Se näyttää todella, todella huonolta ja vain sinä, Jeesus, voit tämän maan ja Ruotsi ja Israel, vain sinä voit, Herra, tulla ja pelastaa. Ei mikään muu enää tässä tilanteessa auta kuin Jumalan armo. Armahda, Herra, meitä. Kyllä, armahda näin meitä. On. Kiitos ja armahda meitä. Kiitos, Jeesus. Amen. Kiitos, kiitos kunnia Herralle. Kiitos. Halleluja. No nämä kommentit oli tässä nyt ja rukousaiheet, mitä mä näin. Ja sitten onko jollakin jotakin, mitä haluatte jakaa vielä tähän live-lähetykseen? Me on vissiin tunti oltu, että tämä on suunnilleen hyvä, mutta totta kai mitä on vaan semmoista, koette, jos on sydämellä jotakin tai pyhäenkin antaa, niin otetaan semmoinen kierros vielä ainakin tässä, että saa sanoa, mitä on mielessä. Ja sitten tässäkin vaiheessa jo huomautus, että online-rukous on Suomen aikaa kello 19, niin tervetuloa sinne, että se linkki on jaettu ja on sähköpostilla jaettu ja näihin Facebook-ryhmiin, että kutsut ovat lähetetyt ja kutsumme ihmisiä tulemaan, että 100 mahtuu tähän kokousjärjestelmään, että tervetuloa vaan mukaan online-rukoukseen. Itse asiassa näyttää, että tämäkin on sama huone nyt, tämä missä me nyt ollaan, niin tämä online-rukous toimii näin kuin tämä toimii tässä ja omaa kuvaa saa päälle pois ja omaa mikkiä saa päälle ja pois ja silleen. No sitten vaan, anna mennä. Kuule, semmoinen asia tässä vaan lyhyesti. Tain käsiin joku aika takaperin sellaisen
pienen vihkoskirjan, jossa oli Hebridien saarten hengen vuodatus näille saarille. Ja maailmassa on monia alueita, joilla on tapahtunut hengen vuodatus laajamittaisesti, niin että on tullut todellakin oikein yhtäkkiä vaan ihmiset joutuivat suureen pelastuksen hätään ja polvistuvat teidän varjoille, varsille alkavat huutaa apua. Joo. Ja siellä oli myöskin Pohjois-Kanadassa, ennen kuin mä lähdin sieltä, niin se meni jopa mediauutiskentään yli, niin siellä pohjoisalueella niin suuria alueita, missä kokonaan ihmiset kääntyi ja aikaisemmin aseet käsissä ja huumeet ja muut kadulla, nyt on Raamattu kädessä ja vankilat on tyhjiä. Niin hengen vuodatus on ratkaisu. Tai niin kuin se tapahtui Walesin Englannissa, niin kaivosmiehet ei enää osanneet kiroilla, kun hengen vuodatus tuli koko alueelle. Se oli pyhyyden ilmapiiri täytti kaikki. Hallelujaa. Niin tällainen hengen vuodatus, Herra, Suomea ja Ruotsia, kaikkiin näihin maihin. Ja meillä on oikeus rukolla sadetta kevätsateen. Ja Herra antaa niin sateen kunkin miehen pellolle. Sakarian kirjan 13 ja 1, muistaakseni, oli se teksti. Joo. Se oli vielä siellä Walesissa. Hyvä, kun ne hiilikaivosmiehet sitten, kun ne tuli uskoon. Ja nehän, hevosillahan ne ajoi niitä kuormia sieltä, niin ei ne hevoset meinannut tuntea niitä, kun ne komensi, että nyt heppa se nimeni, niin sitten kun vähän eteenpäin, niin eihän ne liikahtanut ollenkaan, kun ne oli aikaisemmin semmoisia raakoja miehiä, kiroilivat ja huusivat hevosille, ja sitten niistä tuli niin ihan eri miehiä, kun he saivat sen lihasydämen. Ne hevosellekin puhui niin kauniisti, että hevoset ei ensin liikahtanut mihinkään, kun ne ajattelivat, että siellä on nyt joku ihan vieras mies tuolla. Ja kyllä ne oppi sitten, että tämä on tällä oli näin. Pitäisi olla ihan tosi juttu. Niin on, joo. Näin se siellä tapahtuu. Tätä me tarvitaan. Erkillä on joku pieni sana, minkä haluaa taas sanoa. Joo, kyllä, ole hyvä. Joo, minä olen nähnyt sellaisen asian, että niillä on jälkeen Jumalalla ei ole ollut tässä maassa miestä, jota olisi voinut käyttää kansakunnan pelastumiseksi uskoon tulemiseksi. Siihen vaan määrätty persoona, niillä oli määrätty persoona, joka oli niin Jumalalle otollinen. Hän puhui niin kuin Jumalan on antanut hänelle sanat, ja ihmisiä tuli valtavasti uskoon, että niillä on jälkeen ei ole tosiaan ollut. Kyllä puhujia on, mutta ei niillä verta, että ole ollut. Joo. Jumalan pitää löytää jostakin semmoinen mies, jota hän voi käyttää. Ei, niin. Joo. Tai no, sitten kun Jeesus, kaikki Jeesus uskovat täyttyy hengellä. Tämä Sakarian kirjan 10 ja 1 on se teksti. Rukoilkaa Herralta sadetta kevätsateen aikana, niin Herra tekee ukkospilvet, sadekuurot kaikki jokaisen miehen pellolle. Aamen. Kiitos, aamen. Jeesus, näin on, joo. Että kyllä sitä ihmisiä on tullut uskoon kuitenkin, että evankelistoja on, ja se ei vaan niin kauheasti näy, kun joku jossakin saa voittaa jonkun sielun, ja pyhänkin on valmistellut jonkun ihmisen, ja evankelista puhuu sille, tai uskova vaan todistaa sille, ja se tulee usko, että kyllä sitä tapahtuu Suomessa, mutta surjuista, ja tietysti on eri asia, että sitten onko niitä nähty, kyllä niitäkin varmaan on, mutta kiitos Jumala, että annat sen hengen sateen, sehän tässä on ratkaisu justi, että mennyt on kaikki mennyttä, ja tänään auttaa Herra ja tulevaisuudessa auttaa Herra ja antaa sen hengen sateen meidän kaikkien pellolle ja meidän kaikkien elämään. Ja sillä tavalla, että pyhä henkihän tässä on se ratkaisu, ja itse me voimme tehdä se, että luemme Jumalan sanaa, koska se on meidän velvollisuus lukea, niin sitten myöskin Jumalan sana pesee meitä ja opitaan sitä sanaa sitten, ja sitten voi tulla se aika, että sitä sanaa sitten ruvetaan käyttämään myöskin. Että. Niin, amen, amen. Kyllä. Jos jokainen tekee oman pienen osuutensa, niin kuin sadepisaroita on paljon ja ne muodostaa suuren joen. Ja ilman pieniä sadepisaroita ei se jokea olisi olemassa. Joo. Kiitos, kiitos. Jokainen on tärkeä Herran työssä. Aamen. Kyllä, näin on. Joo, mun tuttu, on. Niin, yksi tuttu veli kertoi, että hän on käynyt siellä Mississippijoen ihan siellä alkulähteillä siellä, mistä ne lähti jostain vuoristosta, vissiin lähti, ja sanoi, että aivan semmoisia pieniä norosia siellä oli, ja sitten ne yhtyi isommaksi ja aina isommaksi, ja sitten se valtava Mississippi-joki
loppujen lopuksi, joka mereen laski. Niin. Mutta ne alkulähteet, ne oli hyvin pieniä ja vaatimattomia. Että voisi sanoa näin, että älkää väheksykö niitä pienten alkujen päivää, ja Rauno muistaa sen viime maanantaina, että älkää väheksykö näitä siiloan hiljaa virtaavia vesiä. En ole vielä katsonut, missä se oli, mutta siitä oli jotain puhetta silloin. Joo, kiitos herralle. Joo. Ja kiitos herra, että sinä nostatat myöskin sellaisia miehiä ja naisia, joilla on erikoisvaltuudet ja erikoisvoimat, herra. Ja sinä olet nostattanut myöskin poliitikkoja ja tiedemiehiä tuolla puhumaan, jotka on suuria nimiä, niin että niitä ei voida pyyhkäistä pöydältä pois. Kansojen on pakko kuunnella heitä. Kiitos herra, annat sellaisia, herra Jeesus. Kiitos Jeesus todella. Kiitos herralle. Niin tämä Raamattuohjelma löysi sen Jesajan 8:6, niin koska tämä kansa halveksii siiloan hiljaa virtaavia vesiä ja iloitsee resinin Remalian pojan kanssa. Sitten tuli pilkku, katsotaanko mitä lisää tässä on, jatkuu seuraavaan jakeeseen, eli ihan kohta mä näin sen. Niin Herra panee virran vedet, valtavat suuret, vyörymään teidän päällä, niin Assurin kuninkaan ja kaiken hänen mahtinsa, se nousee ja menee kaikkien uomensa äyrättensä yli. Kuitenkin Jesaja 8:6 oli tämä siiloan hiljaa virtaavat vedet. Joo, mä en muistanut, mutta se vaan on jäänyt jotenkin mieleen, että niitä ei pidetty oikein minä. Niin justi. Joo, kiitetty Herran nimi, kiitetty Herran nimi. Kyllä. Joo, ylistys. Kiitos Herra, että sinä valvot sanaasi niin, että se toteutuu, Jeremian 1:12. Ja kiitos, että sinun sanasi ei turhaan, että on lähettänyt sitä, eikä se tyhjänä pala, vaan tekee sen, mitä sä oot suunnitellut, Jesaja 55:10. Ja Herra on päättävä rutosti työnsä maan päällä. Ylistetty Herran nimi, aamen. Kiitos. Kunnia. Minä jätän tähän rukousaiheen välille, ja mulla on pää kipeä. Ai mitä? Mulla on pää kipeä. No niin. Rukousaihe, rukoillaan Marja-Liisan puolesta, antakaa mennä. Joo, oi halleluja Herra. Herra, kiitos, että Marja-Liisa, koko hänen olemus ja hänen päänsä, jokainen solu on veren vihmon veriliiton alainen, jossa sinä olet astunut takuumieheksi. Sinun verihaavossa virtaa parantava rakkaus, Herra, ja sä hoidat, jokainen aivosolu tulee hyvän olon voima Jeesus persoonasta ja verihaavoista. Ylistys hyväilee jokaisen aivosolun terveeksi Jeesuksen Kristuksen veren nimessä, aamen. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos kunnia. Halleluja. Minä kiitän Jeesusta oikein, että hän kantoi sen orjan tappurakruudun, että minulla on terve pää, että ei mitään kipuja ole. Kiitos ja vapautat kaikista, sillä vapauteen sinä olet vapauttanut omiasi, etkä sinä sido ketään. Sitoa, mutta ei Jeesus eikä Jumala ei sido meitä. Niin. Kiitos Jeesus, että sinä annat todella terveyden ja ilon ja rauhan ja kaiken, mitä sinulla on antaa. Halleluja. Ja halleluja. Jeesus, todella halleluja. Joo Herra, me rukoilemme tässä yhdessä vielä Marja-Liisan puolesta. Että kiitos Jeesus. Pääsärkynsä, päänkipunsa. Herra, ojenna kätesi ja kosketa. Ojenna, Herra, se haavoitettu käsi ja kosketa Marja-Liisaa niin, että sieltä virtaa totisesti terveys. Herra, sieltä haavoitetusta kädestä, Herra, joka kerran naulattiin sinne Kolkatalla ristin puuun. Mutta Jesaja jo kirjoitti 700 vuotta ennen, että hänen haavojensa kautta me olemme paratut. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Sinä Herra nostat ja sinä parannat ja kannat ja viet kerran perille kaikki omasi. Kiitos Jeesus. Joo, halleluja. Kiitos Jeesus. Oh, thank you Jesus.
Mäkipyrä rukousta. Mun on sormien nivelet on kuluneet, joka aiheuttaa kipua varsinkin työn jälkeen. Mä pystyn tekemään työtä, mutta kuitenkin mä oon monesti kipeä. Niin rukoillaan, että Jeesus voi luoda nämä niveliä, ne kalvot uudelleen tai ne ruustot, mitkä on kuluneet rikki. Niin rukoillaan, että Jeesus parantaa tämän. Että lukakaa mun puolesta. Joo, Heavenly Father, kiitos Jeesus, että Jukan sormien nivelet ja kädet kaikki, koko joo, mies, halleluja. Sinun veresi vihmona alla. Kiitos Jeesus. Olet rakkauden veresi vuodattanut hänen kiitos. Puolestaan, Herra, ja sieltä oikein virtaa kolkatalta kuoppaa parjon laakse, elämä virta sinun verihaavoistasi, Herra. Kiitos, kiitos ja ylistys. Joo, kiitos Jeesus. Jeesuksen joo. nimessä ja pyhässä sovintoverkossa perusteella me vaadimme, että kivut lähtee ja sairaudet pois, jotka tulee nämä rappeutumiset Aadamista ja Eevasta. Verilunastus on katkaistu, ne kolkata voittohuutoon. Jeesus, kunnia. Joo, Herra, kiitos, sinä olet voimallinen koskettamaan Jukkaakin ja aivan luomaan uutta, että ei luomistyö ole vielä päättynyt, vaan Herra, sinä sanot, että sinä yhä luot uutta ja sinä tuot terveyden Jukan sormen niveliin ja mitä sinä tarvitaan, mitä osaa kalvoa, mitä luuta, mitä Herra, sinä tiedät sen. Me vaan rukoilemme, että kiitos, että sinä kosketat ja parannat Jukan sormen nivelet, että hän voi tehdä työtä terveillä käsillä ja terveillä sormilla ja saa iloita siitä, mitä sinä Jeesus olet tehnyt. Sinulle tulee kaikki kiitos, kunnia ja ylistys. Kiitos, kiitos totisesti. Joo, kiitos ja kunnia sinulle. Kiitos Jeesus. Ylistys. Hei, Satulle, kun sä oot tullut tähän kokoukseen, niin tekninen viesti, että kuvaruudun alanurkassa on semmoinen kuin Fifi tai computer audio, niin paina siitä, niin sä pääset tähän vielä mukaan hetkeksi aikaa. Me otetaan kohta pieni tauko ja sitten sen jälkeen me pidetään online-rukous, joka alkaa kello 19. Nyt meillä on pelaamassa semmoinen enää vissiin 20 minuuttia tässä aikaa. Me varmaan voitaisiin kohta lopetellakin tämä, mutta kuitenkin Satu, sä oot tervetullut sitten, niin kello 19 alkaa seuraava. Et sitten se on niin kuin yksityinen rukouskokous ja samalla vielä tänne videollekin tiedoksia live-lähetyksiä, että kaikki, jotka olette katsoneet ja jotka näette tämän vielä, niin tervetuloa online-rukouksiin, että Sata mahtuu siihen järjestelmään, toimii samoin kuin tämä tässä nyt, paitsi että online-rukous ei ole live-lähetys eikä ole suora lähetys, että se on vaan sitten meidän yksityinen kokous, että sillä tavalla tervetuloa siihen. Ja et Satu, jos sä kuulet tää, niin koputa sormella vähän sitä näyttöä, niin sieltä sitten tulee semmoinen, siinä lukee Fifi tai computer audio, niin sen sitä kytket, niin sitten pääset päälle. Joo, mä kanssa tästä nyt poistun, mutta mä koitan ehtiä sitten kello 19, niin jatketaan sitten. Joo, näin tehdään, oikein hyvä. Tervetuloa. Joo siunausta. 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 Joo. Siunausta, Jukka, mä myöskin. Samalla linkillä, kun mä tuun sitten. Samalla linkillä tulet sitten sisään. Joo, näin tehdään. Nyt voidaan tähän lopettaa ja mä laitan live-lähetykseen poikki. Ja tervetuloa kaikki uudelleen ja tervetuloa online-rukoukseen. Todellakin, Rauno, samalla linkillä pääset sitten. Joo, monen aikaa. Kello 19. 19 Suomen aikaa, joo. Hyvä. Okei, kiitos. No niin, siunausta. Hyvä. Siunausta. Kiitos kaikille. Hei.